Tervetuloa tänne Porin raviradalle. Meillä on täällä koira-aiheinen luento ja ensimmäisen luennon aiheena meillä on koira muuttaa perheeseen. Noin. Eli tässä luennon aikana me käydään läpi teidän omia ajatuksia, hiukan lainsäädäntöä, koiran valintaa, koiran kanssa matkustusta ja ulkomaan tuonteja sekä koiran kotiutumista, uusien asioiden opettelua, ihan perusterveydenhuoltoa sekä ihan ruokinnasta perusasioita. Noin. Eli sitten aloitetaan aiheesta, että koira meille. Se on hyvä miettiä sinne vaiheessa, kun koiran hankintaa miettii, mikä on se oma elämäntilanne. Ja sitten on hyvä miettiä myös, että vaikka se on perheen koira, niin tärkeää on, että vastuu on aina aikuisella. Sekä siitä päivittäisestä hoidosta, koiran lääkityksestä ja kaikista päätöksistä. Sitä vastuuta ei koskaan saa antaa lapsille, vaan se on aina aikuisten tehtävä. Et oli se sitten mikä tahansa näistä, niin aina siellä on aikuinen takana, vaikka se lapsi olisi mukana siinä koiran hoidossa. Että vaikka sanotaan, että se on hyvä, että lapset opettelee vastuuta lemmikkien kautta, mutta se ei saa kumminkaan olla se elävä eläin, mikä sitten on siinä, niin kuin, siinä mielessä välikappaleena, että kyllä se aikuisen pitää olla taustalla siinä. Ja hyvän koiran hankkiessa on aina muistaa, että se hankintahinta on aika pieni kuluerä kumminkin sen koiran elämässä. Ja yllättäviin kuluihin, niin niitä pitää vaan varautua. Niitä vaan voi tulla koska vaan. Ja vakuutukset, ne on tosi hyviä, etenkin jos sattuu ja tapahtuu, mutta täytyy perehtyä vakuutusta ottaessa, että mikä se vakuutusyhtiön, mitä se korvaa ja mitä se ei korvaa. Ja vakuutusyhtiöissä niissä on eroja ehdoissa, että niihin kannattaa perehtyä hyvissä ajoin. Ja niin surullista kuin se onkin, niin eläin niin se ei vaan saa kärsiä sen omistajan taloudellisen tilanteen vuoksi. Et ne päätökset pitää vaan silloin sit pystyä tekemään niiden resurssien rajoissa, mitkä on sillä hetkellä käytettävissä. Ja silloin, kun ollaan elävää eläintä hankkimassa, niin ei saa koskaan olla kiire. Kaikkien päätösten pitää olla harkittuja, ne pitää miettiä huolella. Se on kuukausien prosessi, kun elävää eläintä lähdetään miettimään. Et se ei saa olla minuuttien, päivien tai edes viikkojen ajatus, vaan kyllä sen pitää olla pidempi prosessi, kun hankitaan eläintä, joka voi olla siinä toistakymmentä vuotta vieressä. Noin. Ja koiraa hankkeessa on tosi tärkeä miettiä, että mitä itse haluaa siltä koiralta. Se on sekä sen koiran etu että sen omistajan etu. Halutaanko me käydä koiran kanssa näyttelyissä? Halutaanko me harrastaa agilitia sen kanssa? Onko meillä metsästyskoira? Halutaanko me sellaista? Halutaanko me ihan vaan sohvan reunalle kaveria tai semmoista kotikoiraa? Niin mietitään ihan rehellisesti, kysytään itseltä, että mitä me halutaan siltä koiralta. Koska koiria on niin kovin monenlaisia, kaikki ei sovellu kaikkeen. Niin todennäköisesti sekä koira että omistaja on paljon onnellisempia, kun mietitään, että mitä me ensin itse halutaan. Ja sitten kun me ollaan ensin itsekkäästi ajateltu, että mitä me voidaan tai mitä me itse halutaan, niin sen jälkeen mietitään, mitä me ihan rehellisesti voidaan antaa sille eläimelle. Paljonko meillä on aikaa? Kumminkin suuri osa ihmisistä käy töissä, opiskelee, näin edespäin, monilla on muita harrastuksia, niin miettii ihan rehellisesti, että paljonko sille eläimelle on antaa aikaa. Sitten paljonko on rahaa? Paljonko sä voit käyttää siihen eläimeen? Ja se, missä asutaan, ollaanko kerrostalossa, ollaanko maalla? Onko siellä metsää käytettävissä ulkoiluun, onko siellä peltoja vai onko se sitten pieni kaupunkiyksiö kyseessä. Koska ne vaikuttaa tosi paljon siihen, että mitä sille koiralle, mikä se mahdollisuus liikkua sille on ja miten sitä voidaan antaa aktiviteetteja. Noin. Sitten vähän lainsäädäntöä. Eli ihan perusasioita, vaan ei ruveta käymään sen tarkempaa pykälä pykälältä asiaa läpitte, vaan ihan näitä perusjuttuja. Eli eläinsuojeluasioista perusjutut, ammattimaista toimintaa, hiukan pitopaikasta, hoidosta ja sitten tällaiset itsestäänselvyyksiä pitävät asiat, joiden pitäisi olla itsestäänselvyyksiä, eli kiinnipitoaika ja koirakuuri. Et Evira, nykyinen ruokavirasto, on tehnyt ohjeen, tällainen koira ja kissa eläinsuojelulainsäädäntöä koottuna, niin se on hyvä kaikkien koiranomistajien ja koirahankintaa suunnittelevien lukasta, niin hiukan tietää siitä, että mitä siellä lainsäädännössä sen koiran pitämisestä oikein sanotaan? Noin, eli pitopaikasta. Käytännössä yleensä se on se asuinhuoneisto, missä sitä koiraa pidetään. Tietty tarhat, aitaukset, häkit, tämän tyyppiset on myös niitä koiran pitopaikkoja. Sitten siellä lainsäädännössä sanotaan koiran luontaisista tarpeista ja niiden toteutuksesta.
Eli muun muassa ravinto, vesi, liikkuminen, sen pitää pystyä kehoansa hoitamaan ja sitten sen pitää pystyä toteuttamaan sosiaalisia tarpeitansa. Tilaa sillä pitää olla riittävästi, sen pitää olla sen paikan suojaava, valoisa, puhdas, turvallinen, näin edespäin. Ja sen pitää nimenomaan olla erityisesti sille eläimelle sopiva. Eli se sisustus on semmoinen, siellä ei saa olla mitään, mihin se eläin voi satuttaa itseensä tai muuten olla sille semmoinen sopimaton tai vaarallinen. Ja eläin on voitava hoitaa ja vointi tarkistaa siellä pitopaikassa vaikeuksitta. Sen lisäksi sillä pitäisi olla sekä kuulo- että näköyhteys sieltä pitopaikastaan ja mahdollisuus sosiaaliseen kanssakäymisiin. Ja välillä, kun kuulee, että koira esimerkiksi työpäivän aikana pidetään jossain pienessä tilassa, esimerkiksi jossain näyttelyhäkissä tai vastaavassa, niin on hyvä tarkistaa, että minkä kokoinen se näyttelyhäkki on, sillä lemmikkiä ei saa pitää liian pienessä tilassa, kuten kuljetukseen tarkoitettussa häkissä, niin pitkää aikaa, eli ainoastaan kuljettaessa sairauden takia tai muusta tämmöisestä hyväksyttävästä syystä sen saa pistää semmoiseen pieneen tilaan. Ja se, että se on kotona ja pureskelee kenkiä, niin se ei ole hyväksyttävä syy. Eli pinta-alavaatimus esimerkiksi alle 5-kiloiselle koiralle on vähintään se 2 neliötä, mikä ei käytännössä kyllä missään näyttelyhäkissä täyty. Ja 5-kiloinen koirakin on pieni koira. Sitten se täytyy miettiä, että tekeekö koira porteilla, rajaako sinne kotiin jonkun tyyppistä aluetta, ottaako sille vaikka keittiön käyttöön sille koiralle sen työpäivän ajaksi tai jotain muuta vastaavaa, että rajaa kaiken tällaisen niin kuin se koiralle potentiaalisesti vaaralliseen ja tuottavissa olevan niin pois siltä koiralta, mutta sillä että sillä on kumminkin riittävästi tilaa siellä pitopaikassaan olla ja kulkea. Noin. Ja sitten hoidosta lainsäädäntö ottaa kantaa, että tarpeista pitää huolehtia. Eli käytännössä ihan perus ravinto ja vesi. Sillä pitää olla riittävästi ravintoa ja vettä saatavilla ja sen pitää olla laadukasta. Terveydentila tulee tarkistaa vähintään kerran päivässä, että välillä kun erityisesti kissojen kohdalla tulee vastaan siitä, että ne kissat on sitten viikonlopun yli, että niille on annettu ruokaa ja laitettu hiekkalaatikkoja. Ollaan oltu itse viikonloppu pois, niin se ei vaan ole asianmukaista ja lainsäädännön mukaistakaan eläimenpito. Eli vähintään kerran päivässä sen eläimen vointi pitää tarkistaa. Sen pitää pystyä toteuttamaan lajinomaisia liikkumistarpeitaan ja sitten pitää ottaa se sosiaalinen toiminta ja sosiaaliset suhteet huomioon. Eli esimerkiksi jos on toisiinsa vihasimielisesti suuntautuvia eläimiä, niin ne pitää niin erollaan, ettei siellä pääse sattumaan vahinkoja näiden eläinten kesken. Eläimiä niin pitää kohdella asianmukaisesti sitten, että pentujen vierotuksesta ottaa lainsäädäntö myös, ottaa siihen kantaa ja sen lisäksi erilaisista toimenpiteistä, lopettamisesta, jalostuksesta, eläinkilpailusta on myös lainsäädännössä, mutta ne ei nyt tämän luennon aiheita sit niinkään ole, mutta nämä on myös asioita, joihin lainsäädäntö ottaa kantaa. Noin. Sitten kiinnipitoaika. Eli nytkin on koirien kiinnipitoaika, eli koirat on pidettävä kytkettävänä tai sitten koiran oltava välittömästi kytkettynä 1.3.–19.8. välisenä aikana. Eli tämä johtuu siitä, että metsä ja luonto on täynnä pieniä eläinlapsia ynnä muuta, niin että niillä olisi aikaa pesiä rauhassa, aikaa hoitaa poikasensa siellä, ettei niiltä poikasilta vietäisi emoa, eikä niitä poikasia vietäisi sieltä luonnosta, koska se on kolkkokohtalo sille poikasillekin, pienelle oravan poikaselle tai linnun poikaselle, jos se koira nappaa sen emon sieltä luonnosta ja se pikkuinen jää sinne nääntymään, niin sillä on ihan syynsä, että koira pitää kiinni tänä aikana. Ja poikkeuksena siitä on ainoastaan aidatut pihamaat ja aidatut alueet, esimerkiksi koirapuistot, palvelustehtävissä olevat koirat, virkakoirat ja alle 5-kuukautiset pennut, eli esimerkiksi tullin koirat, poliisikoirat, tämän tyyppiset pelastuskoirat. Niitä tämä ei koske, mutta kaikkia muita koiria, paitsi alle 5 kuukauden ikäisiä pentuja, niin tämä koskee. Ja tämä sanotaan metsästyslaissa, tämä löytyy sieltä. Noin. Ja koirakurista, eli koiraa ei muunakaan aikana saa pitää ihan miten vaan irti ja missä vaan irti. Eli taajamassa koiran pitää olla kytkettynä. Se ei saa olla kytkemättömänä kuntapoluilla tai juoksuradoilla, ellei sitä ole erikseen sallittu. Ja ollenkaan koira ei saa olla yleisillä uimarannoilla, lasten leikkipaikoilla, toriaikaan se ei saa olla torilla, eikä se saa olla yleisesti käytössä olevilla laduilla tai urheilukentillä, poissulkien sellaiset paikat, joissa se on erikseen sitten sallittu. Eli sinne ladulle ei valitettavasti ole koiran kanssa asiaa, jos sitä ei ole erikseen koiraladuksi
nimetty tai sallittu. Ja taajamasta hoidetulta alueelta koiran ulosteet pitää kerätä. Et sen lisäksi, että se on yleisesti siistiä ja mukavaa, että ne kerätään sieltä, niin se on myös hygienia-asia ja se vaikuttaa tautipaineeseen, esimerkiksi loispaineeseen tämmöisillä tiheillä koira-alueilla, niin se vähentää sitä loispainetta siellä. Ja tästäkin poikkeuksia virkakoirat, kuten esimerkiksi ne poliisikoirat, palvelustehtävissä olevat koirat, opaskoirat ja avustajakoirat. Ja tästä tämä oli järjestyslaista nyt sitten tämä lainpätkä. Noin. Sitten siirrytään pienelle mainostauolle tästä näin ja kohta palataan takaisin asiaan. Tervetuloa takaisin nyt tänne koira-aiheiselle luennolle tältä pieneltä mainostauolta. Noin. Nyt me jatketaan sitten koiran valinnasta. Eli millainen koira sitten olisi hyvä valita siihen omaan perheeseen? Mikä olisi semmoinen päätös ja valinta, että sekä se omistaja että se koira olisi onnellisia? On hyvä miettiä, että halutaanko me pentukoira vai aikuinen koira. Pennun kanssa on tietty ne pentuajat, mutta pentu on kumminkin niin sanotusti tyhjä taulu. Että sen kanssa pääsee sitten, sille ei ole vanhoja opittuja tapoja, sille ei ole vanhoja pelkoja, sille ei ole sitä taustaa siellä. Mutta toisaalta kaiken joutuu tekemään itse ja aluttamaan alusta, sisäsiisteydestä lähtien. Ja sitten aikuinen koira, sillä on aina se oma historiansa. Mutta se voisi taas olla hyvinkin sisäsiisti, osata kaikki tavat ja olla oikeinkin siinä mielessä siivoja helppo vaihtoehto. Mutta se, että oli se kumpi vaan, niin selvittää historia ja taustan sieltä. Eli tutustuu pennuilla kasvattajaan, tutustuu siihen pennunemoon ja tutustuu siihen koko pentueeseen. Eli käy siellä kasvattajan luona useampaankin kertaan katsomassa, että mitä sinne kuuluu, mitä pennulle kuuluu, mitä sille pesueelle kuuluu, mitä siellä muuten tapahtuu ja näin edespäin. Niin pääsee kunnolla tutustumaan sekä siihen pentunemoon että siihen kasvattajaan. Aikuisen koiran kohdalla niin selvittää nimenomaan sen historian, mitä se koiran taustalla on ja mikä on se syy kodinvaihdolle. Onko se allergia vai onko se joku ongelma jostain syystä ja mikä se ongelma on. Et jos taustalla on ongelmia lasten kanssa pärjäämisessä, niin ei sen koiran paikka sit tulevaisuudessakaan todennäköisesti ole lapsiperheessä. Ja jos yhtään on semmoinen ajatus koiraa hankkiessa, että siinä joku haiskahtaa niin sanotusti, niin älä hanki sitä koiraa. Et sääli on se kaiken huonoin syy hankkia se koira. Et se ei ole sen koiran kannaltakaan reilua. Että pentutehtailu on rikos, jota se pentujen hankkiminen se ruokkii. Mitä enemmän niitä pentuja ostetaan, sitä enemmän niitä tuotetaan ja tuodaan Suomeenkin. Eli se ei sillä pentujen ostamisella lopu, vaikka sitä pientä otusta kävisi kuinka sääliksi. Et tutustutaan kunnolla sen koiran elinolosuhteisiin, niin saadaan tietää, mikä siellä on tausta. Ei osteta sitä mistään marketin pihasta auton takakontista yhtäkkiä löydetyn netti-ilmoituksen perusteella. Ja valitettavasti semmoisia papereita ei ole olemassaakaan, mikä takaisi, että sillä omistajalla tai sillä myyjällä olisi ihan puhtaat jauhot pussissa. Et kaikki paperit on valitettavasti mahdollista väärentää. Eli käytännössä rekisteritodistukset, lemmikkieläinpassit, rokotuskortit, terveyskortit, erilaiset eläinlääkärin todistukset, niin kaikki on periaatteessa väärennettävissä. Ja rekisteritodistus, no se on käytännössä siltä koiria rekisteröivältä yhdistykseltä, esimerkiksi Kennelliitolta saatu paperi, mutta muillakin mailla on vastaavia tällaisia eläimiä tai koiria rekisteröiviä yhdistyksiä, että se on sieltä saatu paperi. Lemmikkieläinpassi, se on käytännössä matkustusasiakirja. Sen voi saada mikä tahansa koira, jolla on mikrosiru ja jolla on rabiesrokotukset kunnossa, tai ainakin merkinnät niistä rabiesrokotuksista. Rokotuskortilla tarkoitetaan ainoastaan sellaista korttia, missä on merkitty sen koiran rokotukset. Eli sekään ei välttämättä tarkoita mitään, että jos
siinä koirassa tai kortissa lukee, että Bella ja tällaiset rokotukset, niin se voi olla periaatteessa mikä koira vaan, koska ei niissä välttämättä ole mitään tunnistetietoja, että kenestä Bellasta nyt sitten puhutaan. Terveyskortit on monesti näiden rokotuskorttien kanssa samassa yhteydessä. Et ne on monesti aika tällaisia ympäripyöreitä. Että tosi näppäriä sen oman koiran kanssa, niin muistaa, koska on rokotukset laitettu kuntoon ja muistaa, että koska on käyty eläinlääkärissä ja mistä aiheesta. Mutta se, että mikä virallinen tai luotettava asiakirja, se ei siinä mielessä ole, että siihen kannattaisi nojata. Ja eläinlääkärin todistus, se on aina sen hetkinen todistus siitä tilasta, mikä sen eläimen vointi on sillä hetkellä. Eli se ei kerro sitä, että mikä se eläimen vointi on ollut kuukausi sitten tai puoli vuotta sitten esimerkiksi. Se on vain se, minkä se eläinlääkäri näkee sillä hetkellä. Ja epäilyttävissä tapauksissa tekee sitten vain ilmoituksen sen alueen valvontaeläinlääkärille, niin hän kyllä ottaa sitten asian eteenpäin vietäväksi, jos siltä vaikuttaa. Että se, että jos yhtään on semmoinen ajatus, niin sitten vaan laittaa sähköpostia tai soittelee siihen suuntaan, että kuntien sivuilta tai kaupunkien sivuilta kyllä löytyisi yhteystiedot. Että jos tulee semmoinen ajatus, niin se on kaikkien etu, että siitä tehdään ilmoitus. Ja jos siellä on jotain ongelmaa, niin se asia saadaan sitten eteenpäin. Noin. Ja koiraa valitessa on hyvä vähän siihen koiran ulkonäköönkin siinä mielessä ja rakenteeseen hyvä kiinnittää huomiota, koska todella surullinen fakta nyt vaan on, että äärimmäisyyksiin jalostetut piirteet tuottaa käytännössä aina ongelmia sille eläimille. Ja ne ongelmat niin on yleensä nimenomaan just terveydellisiä ongelmia, jotka sitten voi vaivata sitä koiraa sen päivittäisessä elämässä sen koko lopun elämän. Esimerkiksi jos koiralla on tosi lyhyt kuono, sillä on hengitysvaikeuksia sitä valveilla että unessa. Esimerkiksi näitä koiria näkee, että ne nukkuu pallosuussa, koska ne ei saa happea muuten kesken. Ja vastaavasti, kun neillä loppuu happi kesken nukkumisen, ne havahtuu hereille, eikä ne saa kunnolla koskaan nukuttua, koska ne reppanat meinaa tukehtua siinä vaiheessa, kun ne nukkuu kunnolla. Lyhytkuonoisilla koirilla on tosi paljon myös suun ja hampaiden ongelmia. Eli niillä on paljon hammaspuutoksia, mutta yleensä niillä hammaspuutoskoirille se puuttuvat hampaat on siinä mielessä etu, että jos ne kaikki hampaat olisi siellä, niin ne ei mahtuisi sinne kunnolla, ne on yksi risti kaksi, ja sitten se suu on yleensä aika ikävässä kunnossa. Et siellä on hammaskive, siellä on ien tulehdusta. Siellä on sitä hampaan kiintyskudoksen tulehdusta, että ne on valitettavan surullisessa kunnossa välillä, kun ne hampaat ei vaan sovi sinne suuhun. Ja lisäksi se koiran tai lämmönsäätely ei vaan toimi valitettavasti kunnolla, koska se siihen lähetykseen ja hengitykseen perustuu tosi suurelta osin, niin se riski lämpöhalvaukselle on todellisuudessa olemassa, ja se on korkeampi tällaisilla lyhytkuonoisilla koirilla. Karvattomilla koirilla on paljon hampaiden kehityshäiriöitä, mikä myös aiheuttaa ongelmia. Jos koiralla on tosi pieni kallo, esimerkiksi Cavalier King Charlesin spanielilla, niin niillä näkyy tällaista, se kutsutaan kiarityyppiseksi epämuodostumaksi. Eli pikkuaivot ja aivorunko ei käytännössä mahdu sinne kallon sisälle, jolloin ne lähtee tyräytymään taaksepäin sieltä päästä, joka aiheuttaa kipua ja käytösmuutoksia. Se voi olla tosi voimakas. Ne voi kiertää kehää, ne voi rapsuttaa toisia, ne voi saada erityyppisiä kohtauksia, ja se kipu voi olla tosi rajua. Ulkonevistä silmistä ne on myös riski, eli ne silmät ne on suuressa riskissä aina vammautua, koska ne luomet ei suojaa niitä kunnolla, se kallo ei suojaa sitä silmää kunnolla, ja niillä on monesti kuiva silmäisyys myös taustalla. Eli se voi aiheuttaa sille eläimelle ongelmia, myös tämmöinen asia joka päivä sen elämän aikana. Eläinlääkäriliitolla on ollut tämmöinen Oikeus kuonoon -kampanja, joka on just näihin lyhytkuonoisiin koiriin just otetaan kantaa siihen, että jokaisella koiralla pitäisi olla nimenomaan oikeus siihen kuonoon, koska se aiheuttaa vaan valitettavasti valtavia ongelmia niille eläimille yksilöinä. Noin. Muita tällaisia korostettuja liiallisia tämmöisiä ulkonäköllisiä ongelmia on liialliset ihopoimut. Niihin voi tulla ihotulehduksia, ne voi ikävässä tapauksessa painaa jopa silmää, ne voi hiertää sitä, tai sitten se eläin ei välttämättä näe kunnolla, jos siellä ostalla oleva ylimääräinen iho tulee siihen silmien päälle. Liian lyhyet jalat johtuu luuston kehityshäiriöstä, joka useimmiten aiheuttaa myös selän kiputiloja. Esimerkiksi mäyräkoirilla puhutaan ihan mäyräkoirahalvauksesta, jolloin välilevyrappeumaa tulee sinne selkään, joka voi aiheuttaa jo todella nuorellakin, vuoden parin ikäisellä koirallakin jo ongelmia. Korkkiruuvihäntä, se on luuston kehityshäiriö,
koska häntä on se selkärangan jatke, niin käytännössä silloin on yleensä myös kehityshäiriöitä siellä selkärangassa myöhemminkin. Se korkkiruuvihäntä yleensä siinä tyvessä on tulehtunut ihopoimu ja se voi pahimmillaan jopa se häntä olla kasvanut sinne sisäänpäin, eli se painaa sitä koiraa. Et näitä on jouduttu jopa amputoimaan koirilta sen takia, koska nämä aiheuttaa sille jatkuvaa kipua sille eläimelle. Ja näitä on valtavasti lisää. Tällaisia vastaavia esimerkkejä, tällaisista ylikorostetuista piirteistä sen koiran ulkonäössä. Et niitä kyllä kannattaa ehdottomasti välttää. Et siihen ottaa ihan Suomen eläinsuojelulakikin kantaa. Eli siellä sanotaan ihan 8. pykälässä suoraan, sellainen eläinjalostus tai jalostusmenetelmien käyttäminen, joista voi aiheutua eläimelle kärsimystä tai merkittävää haittaa eläimen terveydelle tai hyvinvoinnille, on kielletty. Et siinä mielessä, kun näitä edellisiä asioita rupeaa katselemaan ja miettimään, niin kyllä ne nyt valitettavasti taitaa mennä ainakin osa sille puolelle, että puhutaan ihan oikeasti merkittävästä haitasta sen eläimen terveydelle tai hyvinvoinnille. Ja se on eläinsuojelulaissa kyllä ihan yksiselitteisesti kielletty. Ja sitten koiran valinnassa olisi hyvä miettiä sitä, että minkä tyyppinen koira siihen perheeseen oikeasti sopisi. Onko siellä perheessä lapsia? Tulisiko niiden pysty käsittelemään sitä koiraa? Mikä on sen aikuisen aikaisempi kokemus ja tietotaito koirista? Koska toiset rodut vaan vaatii huomattavasti enemmän siltä käsittelijältään kuin toiset. On kovaluontoisempia koiria, on pehmeäluontoisempia koiria. On isompia, on pienempiä. On niitä, jotka vaatii valtavasti aktiviteettia ja on niitä, jotka pärjää niihin toisiin verrattuna huomattavasti vähemmällä. Ja se, että jos sen pitää olla lapsen käsiteltävissä sen koiran, niin miettii sen myös, ottaa myös sen huomioon, että aina se oma koira ei ole se ainoa koira siellä lenkillä. Siellä voi olla myös muita koiria sitten kumminkin ja se, että mihin muihin koiriin ei voi vaikuttaa. Eli kannattaa myös se miettiä, että päästäänkö ylipäätään sitä pientä lasta sen koiran kanssa lenkille, koska aina siellä voi tapahtua sellaisia asioita, jotka on myös siitä koirasta ja lapsesta riippumattomia. No, käyttölinjaisia koiria monesti sanotaan, että ne on terveempiä kuin näyttelylinjaiset koirat, mutta sitten tulee kyllä huomioida se, että niitä on jalostettu siihen työhön, niitä käyttölinjaisia koiria. Ja useimmiten ne vaatii näyttelylinjaisia koiria enemmän huomattavasti aktiviteetteja ja niillä voi olla tosi vahvoja perinnöllisiä taipumuksia. Se voi olla taipumusta, se voi olla paimentamiseen, se voi olla vartioimiseen, se voi olla metsästykseen ja se voi aiheuttaa sitten valtavasti ongelmia. Eli niillä koirilla tulee aika pitkäksi päivän aikana, ne turhautuu ja sitten puhutaan ongelmakäytöksestä, kun ne alkaa itse toteuttamaan itseensä siellä kotona, kun niillä on tullut aika pitkäksi. Ja jokaista koiraa valitessa, että olisi hyvä selvittää, että mitä siellä, jos miettii rotukoiraa, mitä siellä on taustalla, mitä perinnöllisiä ongelmia sillä rodulla on ja pyrkii vähän välttämään niitä. Esimerkiksi jos rodussa on paljon lonkkavikaa tai jotain muuta tällaista luustollista ongelmaa, niin pyrkii välttämään niitä. Katsoo hiukan Kennelliiton sivuilta tai jostain muualta selvittelee, että mitkä sen koiran taustat on, mitkä sen emon taustat on, mitkä sen isän taustat on. Koska esimerkiksi luustossa tai nivelissä olevat ongelmat voivat olla tosi invalidisoivia ja aiheuttaa kipuja sille koiralle hyvinkin nuorella iällä, jotka valitettavasti voi sitten johtaa eutanasiaan, jos se koira ei pysty elämään ja niitä asioita, niitä ei saa hallittua niitä sen kipuja eikä sen vointia saada asianmukaiseksi. Ja niinkin yksinkertainen asia kuin karvan laatu on hyvä kanssa miettiä siellä koiraa hankkiessa, että kauanko on valmis käyttämään aikaa sen turkihoitoon. Onko itsellä aika ja mielenkiintoa harjata sitä vai onko se helpompi, että se on lyhyt ja helppo hoito? Onko halukkuutta pukea sitä koiraa, pistää sille vaatetta päälle talvipakkasella vai haluatko enemmänkin semmoisen niin sanotun säänkestävän turkin sille? Et paljonko on valmis näkemään aikaa ja vaivaa sen takia? Noin. Sitten jos mietitään eläinten maahantuontia, niin se, että jonkun verrankin näitä tuodaan, tai eläimiä tuodaan sekä laillisesti että säädösten vastaisesti maahan. Ja se on hyvä tietää, että se on koiran omistajan tai ostajan vastuulla, miten se pentu tai eläin on tullut maahan. Eli tämä on suoraan Ruokaviraston sivuilla, jossa todetaan, että Suomeen tuodaan vuosittain koiria ja kissoja ilman tarvittavia asiakirjoja.
Eläimiä myydään erilaisilla median sivustoilla ja myynti-ilmoituksissa. Ja ostajana sinulla on velvollisuus varmistua siitä, että eläin on tuotu maahan laillisesti. Ja laittomasti maahan tuodun eläimen omistaja on vastuussa seuraamuksista, kuten esimerkiksi eläimen palauttamisesta lähtömaahan tai lopettamisesta. Ja se omistaja on vastuussa kaikista toimenpiteisiin liittyvistä kustannuksista. Ja laittomasta tuonnista voi joutua rikosoikeudelliseen vastuuseen Suomen rikoslain mukaisesti. Eli se on sen ostajan, sen pennun hankkijan vastuulla, että se eläin on laillisesti maassa ja sillä on kaikki tarvittavat asiakirjat, jos se on ulkomailta tuotu. Eli sitä ei voi sysätä sitä sen tuojan vastuulle, vaan omistajan pitää tietää. Hän on siitä vastuussa. Noin. Ja se, tämä on itse asiassa eiliseltä tämä uutinen. Eli 4 koiraa jouduttiin lopettamaan Helsingin satamassa järjestetyn lemmikkien tehovalvonnan aikana, koska niillä ei ollut asianmukaisia papereita. Siellä oli valtavasti muitakin lemmikkejä tai lähinnä koiria, jotka oli tuotu maahan ilman asianmukaisia papereita, eli tätä tapahtuu ihan valtavasti. Ja monesti tässä nimenomaan syytetään sitten useimmiten joko sitä eläinlääkäriä, joko tullia, joko poliisia, kun näitä eläimiä joudutaan lopettamaan, mutta ei. Se on se, että näitä ei tuotaisi maahan ja näitä ei jouduttaisi lopettamaan, jos kukaan näitä ei ostaisi ja huolisi itselleensä, niin se loppuisi. Kysyntä ja tarjonta, niin kauan kuin ihmiset haluaa halpoja koiranpentuja, mistä sattuu välittämättä taustoista, niin kauan niitä valitettavasti tuodaan ja niin kauan ne on ne eläimet, mitkä siitä kärsii. Eli jos te ostatte ulkomailta koiran, sillä pitää olla lemmikkieläinpassi muun muassa, joka tarkoittaa sitä, että rabiesrokotusten pitää olla kunnossa ja sillä pitää olla ekinokokkilääkitys kunnossa. Ja sen lisäksi, kun puhutaan kaupallisesta tuonnista, eli se koira ostetaan sieltä, niin pitää olla myös reisistodistus. Ja sen reisistodistuksen oikeellisuuden voi varmistaa sitten virkaeläinlääkäriltä, eli esimerkiksi kunnan tai kaupungin eläinlääkäriltä, että se on varmasti todenmukainen. Ja tarkempia ohjeita Ruokaviraston sivulta, että jos on todistaan tuomassa lemmikkiä ulkomailta, niin sieltä löytyy sitten lisää tietoa. Mutta nämä on sitten vielä suuremman harkinnan takana aina tämmöiset ulkomaantuonnit kuin se, että ostaisi kotimaasta. Että tässä pitää sitten oikeasti jo tietää, mitä on tekemässä ja perehtyä asiaan. Noin. Ja matkustuksesta ja ulkomaantuonneista ylipäätään. Eli siinä on aina kumminkin riskinsä, että Suomi on kumminkin pieni maa kaukana pohjoisessa ja muualla on sitten semmoisia sairauksia ja tauteja, joita täällä ei vielä ole tai jotka on täällä huomattavasti harvinaisempia kuin muualla. Semmoisia sairauksia, mitä ulkomailla esiintyy enemmän kuin Suomessa, on muun muassa parvovirus. Punkkivälisteisiä tauteja on olemassa, esimerkiksi anaplasmoosi, babesioosi, erlichioosi ja leishmaniosi. Zoonooseja, eli tämmöisiä sairauksia, mitkä tarttuu myös ihmiseen, on muun muassa myyrä, ekinokokki, sitten rabies, eli raivotauti, vesikauhu, leptospiroosi ja sitten on näitä resistenttiä bakteerikantoja, kuten MRSA:ta, MRSP:tä, ESBL:ää ja näin edespäin. No, tiivistettynä, silloin kun lemminkin kanssa lähdetään reissuun, niin pitää huomioida, mitkä on sen kohdemaan riskit ja mitä se lainsäädäntö sanoo, sekä siellä kohdemaahan mentäessä että sitten Suomeen takaisinpäin palatessa. Ja Ruokaviraston sivuilta löytyy vaatimuksia siihen, että kun palataan takaisinpäin Suomeen tai tuodaan lemmikkejä Suomeen, että mitä se Suomeen palaaminen vaatii. Mutta aina sen kohdemaan vaatimukset pitää selvittää sitten tämän kohdemaan omista lähteistä sitten. Ja jos te olette koiran kanssa ollut ulkomaanreissulla tai koira on ulkomailta kotoisin tai silloin esimerkiksi kontaktia ulkomaille, niin olisi hyvä tai itse asiassa tosi tärkeä, että kertoisitte sille hoitavalle eläinlääkärille sitten, että jos tulee jotain ongelmia, että olette ollut ulkomailla. Koska se vaikuttaa huomattavasti siihen, että mitä se eläinlääkäri epäilee tai osaa epäillä verrattuna sitten siihen, että jos se koira olisi koko ikänsä ollut Suomessa eikä siihen olisi, sillä olisi kontakteja ulkomaille, niin se vaan vaikuttaa siihen, että siihen diagnoosiin voidaan sitten päästä, että jos kyseessä on Suomessa semmoinen harvinainen tauti, mitä muuten ei epäiltäisi, niin saataisiin vihje siitä ja päästä siihen ongelmaan käsiksi. Ja matkustusasiakirjat, ne tulisi hoitaa kuntoon hyvissä ajoin ennen sitä reissua. Eli suurin piirtein kuukautta ennen reissua jo ruvetaan katsomaan, että koiralla on passi kunnossa, koiralla on rokotukset kunnossa, koiralla on mahdolliset loislääkitykset kunnossa. Menee sinne eläinlääkärille ja soittelee ja selvittelee sen asian, että varmasti siellä on kaikki sellaiset asiat kunnossa, että voidaan hyvillä mielin lähteä sitten koiran kanssa sinne reissuun. Noin. Sitten näistä edellä mainituista sairauksista hiukan lyhyesti. Eli parvo, se on virusripuli,
oireet vaihtelee lievästä hyvinkin vakavaan. Se voi olla veristä ja se voi johtaa tosi vakavaankin kuivumiseen koirilla. Voi olla keskushermosto-oireita ja yleistila voi tosi voimakkaasti heiketä. Se leviää ulosteen välityksellä, eli tässä on yksi hyvä syy taas siivota ne lemmikkien ulosteet erityisesti sieltä taajama-alueelta. Kaiken herkempiä parvolle on nuoret pennut suurin piirtein 6 viikosta 1,5 vuoteen. Rokotus suojaa niitä ja emolta saadut vasta-aineet suojaa niitä. Eli erityisesti semmoiset pennut, jotka on koirat, jotka on rokottamattomia tai jotka on vieroitettu pennulta ajoissa emoltaan liian aikaisin tai vastaavasti ne ei ole saanut kunnolla vasta-aineita siinä ternissä, on riskissä. Sitä on myös Suomessa, eli myös suomalaiset koirat tulee rokottaa kyllä, myös ne kotikoirat, myös semmoiset sekarotuset koirat, joiden kanssa ei näyttelyissä käytäs, niin tämän takia. Noin. Punkkivälitteisiä tauteja on Suomessa, mutta niitä on myös ulkomailla. Ja punkkien lisäksi erilaiset hyönteiset voi siirtää tauteja eläimestä toiseen ja koirasta toiseen. Tällaisia tauteja on muun muassa anaplasmoosi, papesioosi eli punatauti, erlihioosi, leishmaniosi, sydänmato, onkoserkka, hepatotsoonoosi ja näin edespäin. Et niitä on pitkä lista. Kaikkea niistä ei voi mitenkään muistaa eikä tarvitse tietääkään, mutta tärkeintä on tiedostaa se, että ne riskit ulkomailla on eri kuin Suomessa, joten suojataan se koira hyönteisiltä ja punkeilta silloin, kun lähdetään matkustamaan. Ja silloin, kun palataan Suomeen, niin ollaan tosi tarkkoina, ettei sen koiran mukana tule esimerkiksi kirppuja tai ruskeita koiran punkkeja, koska se häätö voi olla tosi vaikeaa. Ne voi pärjätä sisätiloissa, huoneistossa ilman koiraa todella pitkiä aikoja. Eli silloin, kun koirakin olisi ollut jo vuoden verran pois, niin siellä voi pahimmillaan se punkki vielä olla ja eleillä ja pahimmillaan sitten hankkia ravintonsa ihmisestä. Eli kunnon punkkisyyni siinä vaiheessa, kun tullaan takaisinpäin matkoilta ja pidetään se punkki- ja hyönteissuoja kunnossa matkojen aikana, niin monesti säästytään monelta murheelta sitten jälkikäteen. Noin. Ja myyräekinokokki. Eli myyräekinokokki, tämä on tämmöinen heisimatoihin kuuluva loinen, joka voi sairastuttaa ihmisen, eli on zoonoosi, koira on oireeton. Tämä on semmoinen tauti, mistä lainsäädäntö myös sanoo, että koiralla pitää olla toi ekinokokkilääkitys kunnossa, kun tullaan Suomen kamaralle. Eli tuossa dian yläkulmassa näkyy kuva tuosta passista, eli passiin tehdään merkintä silloin, kun ulkomailla käydään näistä ekinokokkilääkityksestä, että ne on ajan tasalla ja se vaatii eläinlääkärin merkinnät. Sitä ei ole tällä hetkellä tavattu Suomessa, mutta sitä esiintyy hyvinkin lähellä, muun muassa Keski-Euroopassa, Virossa, Tanskassa, Ruotsissa ja niin edespäin. Se leviää ulosteen välityksellä, eli käytännössä ihminen sen todennäköisemmin saa esimerkiksi lemmikin turkin kautta, saastuneen veden kautta tai ruoan kautta. Useimmiten silloin ruoasta, kun puhutaan, niin kyse on esimerkiksi marjoista tai sienistä, tällaista metsänantimista, jotka on sitten saastunut sille koiran ulosteella. Koiralla se oli oireeton, ihmisille se aiheuttaa hyvinkin voimakkaita oireita, eli se tekee tämän tyyppisiä, se tekee rakkuloita, jotka leviää sisäelimissä sitten pahanlaatuisen kasvaimen tavoin. Eli se on todella vakava tauti ja siihen ennuste ei ole erityisen hävi, ja se, jos ei hoideta sitä radikaalillakin kirurgialla pahimmassa tapauksessa. Ja miten tätä pyritään estämään, ettei se tulisi Suomeen, niin Suomeen tuotavan koiran pitää olla heisimato lääkitty. Eli sillä saataisiin se, ettei se loinen tulisikaan Suomeen. Se vaatii joko eläinlääkärin todentaman lääkityksen 1-5 päivää ennen maahantuloa tai sitten vastaavasti 28 päivän säännöllä toteutetun lääkityksen. Eli ennen matkaa se koira on lääkitty kahdesti enintään 28 päivän välein ja matkan jälkeen 28 päivän sisällä sitä edellisestä lääkityksestä. Se perustuu sen loisen elinkiertoon ja se on tärkeää, että hoidetaan myös tuo Suomeen palattaessa matkan jälkeen se lääkitys kuntoon. Sillä se, että muuten se voidaan sitten tuoda se loinen Suomeen ja sitten voidaankin sen jälkeen miettiä, että uskalletaanko me metsästä enää syödä marjoja tai sieniä tuoreeltaansa vai meneekö kaikki sitten jatkossa kattila- ja kehittämisen kautta läpitte. Rabies, se on ollut tässä viime aikoina tapetilla jonkin verran muun muassa yhden norjalaisen tapauksen takia. Se on myös ihmiseen, kuten myös kaikkiin muihinkin nisäkkäisiin tarttuva keskushermostosairaus. Ja se leviää tavallisimmin pureman kautta, eläimen syljen kautta. Ja siinä vaiheessa, kun ensimmäiset oireet on puhjennut, niin rabies johtaa aina kuolemaan. Sitä voidaan todeta vasta kuoleman jälkeen, eli epäillä voidaan oireista, mutta toteaminen ei onnistu vielä elämältä eläimeltä.
Ja rokotukset on ihan ensisijaisen tärkeä rapieksen vastustamisesta. Eli lemmikkien rokotus metsästyskoirilla ja palveluskoirilla rapiesrokotus on pakollinen, mutta se on erittäin suositeltavaa myös kaikilla muilla koirilla, kotikoirilla ja sekarotusilla mukaan lukien. Tuolla kaakkoisrajalla levitellään syöttirokotuksia pienpedoille, jottei rapies myöskään leviäisi siellä esimerkiksi supikoirien tai kettujen mukana sitten Suomeen. Ja lainsäädäntö ottaa kantaa myös rapiekseen, eli toi matkustaessa tai ulkomailta tulleessa koiran rapiesrokotus tulee olla kunnossa. Jos se rokotus on päässyt vanhaksi, siinä on 21 päivän karenssi ennen kuin sitten pääsee taas koiran kanssa liikenteeseen. Noin, ja tässä on muutama ajankohtainen uutinen aiheesta, eli brittimatkailija kuoli vesikauhuun. Kissa oli purru häntä lomamatkalla. Ja tässä on tämä norjalaisnaisen juttu. Hän oli Filippiineillä leikkinyt koiran pennun kanssa ja se kääntyi sitten ikävästi. Tässä on vielä WHO:n maailman terveysjärjestön sivuilta tämmöinen pikkuinen pätkä rabieksessa, josta todetaan, että noin vajaa 60 000 ihmistä joka vuosi kuolee tähän sairauteen. Ja siinä vaiheessa, kun ne oireet on alkanut, niin siinä vaiheessa se johtaa aina kuolemaan. Et suurin osa kyllä sairauksista on Aasiassa, on Afrikassa, että tuntuu, että ne on kovin kaukana täällä, mutta koitetaan hoitaa edes tämä oma tontti kuntoon, että se ei tulisi tänne, että se ei leviäisi täällä, koska se on valtavaa tuskaa ja surua, mitä se sitten aiheuttaa, jos se kohdalle sattuu jollekulle. Ja se on kumminkin ihan realistinen mahdollisuus. Noin. Leptospiira on bakteeritauti sitten taas. Taudin vakavuus se vaihtelee tosi paljon, se voi olla täysin oireeton tai se voi johtaa jopa eläimen menehtymiseen. Eli oireita voi olla kuume, abortit, hedelmättömyys, munuaistulehdukset, maksatulehdukset muun muassa. Ja tätä voidaan ennaltaehkäistä koiralla rokottamalla. Eli jos koiran kanssa matkustaa maahan, jossa leptospiroosia on, niin hoidetaan koiran rokotukset kuntoon. Se suojaa sitä koiraa, mutta ei se kumminkaan estä sitä koiraa kantamasta sitä bakteeria, eikä se estä sitä koiraa erittämästä kyseistä bakteeria. Mutta se suojaa tätä yksilöä. Ja siihen kuuluu sekä perusrokotukset että ne tehosterokotukset, että sillä koiralla on se suoja silloin sitten kunnossa matkan aikana. Noin. Resistentit bakteerikannat, välillä puhutaan sairaalabakteereista, superbakteereista mediassa, mutta käytännössä ne on bakteereita, jotka on vastustuskykyisiä antibiooteille. Näin on Suomessakin, mutta ulkomailla, kun ehkä antibioottien käyttö on jo vaihtelevissa määrin holtittomampaa kuin täällä, niin niitä on enemmän. Bakteereilla se resistentti se voi olla luontaista tai hankittua. Luontaisen resistenssin kohdalla puhutaan sellaisista asioista, että siinä bakteerissa ei yksinkertaisesti ole sellaista kohtaa, mihin se kyseinen antibiootti vaikuttaisi. Eli se ei ole koskaan tehonnutkaan siihen, eikä se koskaan tule tehoamaankaan siihen, koska siitä puuttuu jokin sellainen asia, mihin se antibiootti vaikuttaisi, niin se ei vaikutakaan siihen bakteerin. Hankitulla resistenssillä tarkoitetaan taas sitä, että se kyseinen bakteerilaji on joskus aikaisemmin reagoinut siihen antibioottiin, se on toiminut, mutta ne on hankkinut itselleen geenimutaatioiden kautta sellaisia ominaisuuksia, että se ei enää toimikaan. Ja tämä hankittu resistenssi on se ongelma, mitä syntyy. Ne bakteerit, niitä kehittyy koko ajan lisää mutaatioiden aikana ja sitten ne pystyy jakamaan niitä keskenään. Mitä enemmän antibiootteja käytetään, niin sitä enemmän se valikoi aina näitä kestävämpiä bakteereita jatkoon. Herkät kuolee pois ja seuraavat sukupolvet ja seuraava populaatio on sitten aina näiden kestävämpien bakteerien siinä mielessä jälkeläisiä. Tällaisia bakteerikantoja on muun muassa, puhutaan MRSA:sta, MRSP:stä, ESBL:stä, näitä lyhenteitä. Tärkein homma näiden resistenttien bakteerien syntymisen ehkäisyyn on antibioottien vastuullinen käyttö. Eli silloin kun saadaan lemmikille antibioottiresepti, niin noudatetaan niitä eläinlääkärin antamia hoito-ohjeita. Ja jos niitä lääkkeitä jää yli, niin toimitetaan ne apteekkiin hävitettäväksi asianmukaisesti. Ei säilytetä niitä, niin ei tule kenellekään kiusausta käyttää niitä sitten myöhemmin johonkin tällaiseen muuhun vaivaan tai vaikka olisi samanlainenkin vaiva, niin että kun niitä ei ole sieltä, niin ei tule myöskään sitä kiusausta sitten kotona lähteä itse lääkitsemään, koska silloin ne antibiootti voi olla täysin väärä, annostus voi olla täysin väärä ja se johtaa sitten nimenomaan lisää sitä resistenssiriskiä ja siitä ei hyödy kukaan. Ja sitä, että pystyttäisiin välttämään antibioottien käyttöä esimerkiksi paikallishoitojen suosimisella, asianmukaisella diagnostiikalla,
yleisen terveyden ylläpidolla, niin kannattaa ehdottomasti suosia. Että vältettäisiin kaikki turhat antibioottikuurit. Silloin kun niitä pitää käyttää, silloin niitä pitää käyttää, pitää noudattaa ohjeita, käyttää ne kuurit asianmukaisesti niin pitkälle kuin eläinlääkärin kanssa on sovittu, mutta vältetään niitä turhia ja ylimääräisiä. Resistenttejä bakteereja, kuten myös muita bakteereita, voi olla muun muassa raaoissa lemmikkien rehuissa. Että se täytyy kannattaa myös huomioida sitten näitä lemmikkien raakaruokia käsitellessä. Esimerkiksi jos siinä keittiössä touhuu, että katsoo, että leikkuuläydät, välineet, YMS, käsihygienia on sitten ihan niin kuin asianmukaista. Noin. Sitten mennään taas pikkuselle mainoskatkolle ja palataan kohta pian taas asiaan. Ehkä hieman erilainen kauppa. Puu ilolla. Tervetuloa tänne luennolle takaisin. Eli aiheenahan oli koira muuttaa perheeseen. Nyt me ollaankin päästy jo siihen koiran kotiin tulemisen vaiheeseen. Eli siihen, kun se koira oikeasti muuttaa sitten sinne kotiin. Se on aina iso stressi, iso muutos sille eläimelle. Siltä muuttuu se elinympäristö, siltä muuttuu ne sosiaaliset suhteet, sillä menee kaikki uusiksi. Ja siinä vaiheessa, kun se lemmikki tulee siihen kotiin, niin pitäisi huomioida se eläimen yksilöllinen luonne. Toiset on tosi paljon rohkeampia kuin toiset, toiset on ihan huomattavasti ujompia. Eli annetaan sille eläimelle joka tapauksessa sen vaatima aika, että se saa sopeutua siihen uuteen tilanteeseensa. Ja jos on vieraita tulossa, niin ne tulisi sitten mieluummin vähän myöhemmin. Et kyllä sillä uudella pennulla varmaan on katsojia ihan hirveästi, mutta antaa sen pennun sopeutua ensin. Ne vieraat kerkee tulemaan kyllä pikkusen myöhemminkin ja tutustumaan siihen pentuun tai siihen uuteen koiraan sitten perheessä. Ja annetaan sille eläimelle aikaa tutustua sekä siihen perheeseensä, sinuun ja siihen uuteen kotiin. Et ollaan mahdollisimman paljon sen pennun kanssa tai sen koiran kanssa heti siinä alussa. Mutta sitten se koiralle, niin annetaan sille myös aikaa olla ihan itsekseenkin. Että se saa sen tarvitsemansa levon, että se saa rauhassa syödä, että se saa nimenomaan sen oman aikansa, ettei siinä koko aika joku häsäämässä sen eläimen ympärillä. Et sit kun se nukkuu, antaa sen nukkuu, ei puutu siihen. Sit kun se syö, antaa sen syödä rauhassa. Ja erityisesti pentujen kohdalla, siinä vaiheessa kun ne muuttaa sinne kotiin, niin ollaan tarkkoina, ettei pääse käymään vahinkoja. Kumminkin se pentu on pieni ja hiukan kömpelö, ettei se pääse putoamaan sängyltä, sohvalta, rappusista. Tämmöisiä siinä mielessä perusjuttuja, mutta ne ei välttämättä kumminkaan tule mieleen, ettei sitten käy haaveria heti alkuunsa. Noin. Ja ennen kuin se lemmikki tulee kotiin, on hyvä tehdä jo jonkunmoisia hankintoja, tällaista niin sanottua pentupakkausta hiukan hankkia. Eli sillä lemmikillä olisi oma peti, mikä olisi sen ihan oma paikka. Sillä olisi sopivan kokoiset paljaat, sopivan kokoinen panta, sopivat alutin. Ja päivittää niitä sitten sen eläimen kasvaessa. Että sitä mukaan, että se ulkonäkö huomattavasti tärkeämpi on, että ne on sopivan kokoiset, ne istuu hyvin sille pennuille. Suurimpaan osaan eläinliikkeistä, lemmikkieläintarvikkaupoista saa mennä pennun kanssa ihan sovittelemaan. Ja siellä on ammattitaitoista henkilökuntaa kyllä, että käy kokeilemassa ja sovittamassa, että löytää varmasti sopivat valjaat ja sopivat pannat ja sopivat vaatteet sille koiralle sitten. Sille koiralle on hyvä hankkia omia leluja, omia puruluita, mutta niiden kanssa on oltava tarkkoina, ettei niissä ole irtoavia osia ja mikään niistä osista ei saa olla semmoinen, että se koira pystyisi nielemään. Eli kokeilee ne ihan rehdisti itse, että sieltä ei mitään saa itsekään irti ja nimenomaan ne on niin isoja ne kaikki asiat siinä, ettei se koira pysty nielemään, koska siinä voi käydä tosi isoja haavereita ja tulla paljon surua ja murhetta, jos se koira sitten saakin jonkun kappaleen siitä irti ja syö näitä vierasesineitä, esimerkiksi just leluja tai vastaavia.
sillä tulisi olla vesikupit, ruokakupit hankittuna siinä vaiheessa, kun se tulee. Monesti keräämiset on hyviä, koska muovisesta ne monesti saa kaluttua kappaleita irti. Ja toiset pelkää sitten taas metallisia, jos ne kovin kolisee. Pissa-alustoja kannattaa erityisesti pennun kohdalla hankkia runsaasti ja matot kannattaa sitten korjata talteen, ettei sitten kun käy vahinko, niin on vähän helpompi siivota. Kakkapusseja tietysti, kynsisakset, turkinhoitovälineitä hiukan sen koiran turkin mukaan, että harja ja shampoo nyt ainakin on semmoiset hyvät perusvälineet, mitkä kannattaa olla joka kodissa. Kuljetushäkkiä tai mahdollisia turvavöitä, että vaikka ajatuksena ei olisi koiran kanssa enempää matkustaakaan, niin kyllä niitä eläinlääkärireissuja vaan tulee ja yleensä silloin, kun niitä vähiten odottaa, että on semmoinen hyvä kuljetusmahdollisuus sen koiran kanssa sitten. Sellainen peruslääkekaappi, minkä sieltä käydään kohta tarkemmin läpi, on myös hyvä olla. Tarvittaessa halutessaan voi käyttää myös erilaisia feromonivalmisteita, joilla voidaan sitten lisätä sitä koiran turvallisuuden tunnetta. Ne on kanssa vapaakauppavalmisteita, muun muassa lemmikkieläinliikkeissä myydään näitä. Ja semmoisia perusasioita myös, että siivotaan sieltä kodista kaikki semmoiset asiat, jotka voi olla houkutuksia koiralle. Että sähköjohdot semmoisiin paikkoihin, ettei se pääse pureskelemaan niitä kaikki semmoiset kengät, arvoesineet, YMS. Mitä se koira voi kokea houkutuksina, niin otetaan ne pois sieltä koiran ulottuvilta. Suojataan nimenomaan sähköjohdot ja muut vaaralliset asiat, ettei käy haavereita niiden kanssa. Ja sitten kun puhuttiin näistä mattojen talteen korjaamisesta, niin isoimmilla vauhdikkailla pennuilla voi olla sitten kumminkin tarvetta liukkailla lattioilla semmoisilla tukevilla matoilla, niin sitten vähän miettii, että jos tuntuu, että siellä on kovin liposta siellä pennulla, niin sitten miettii semmoiset sopivat matot sinne, että on tukevampi mennä. Noin. Ja ihan pennun kanssa, nuoren koiran kanssa on helpompi totutella näihin kaiken maailman hoitotoimenpiteisiin mahdollisimman ajoissa. Tämmöisiä perusjuttuja, mitkä jokaisen koiran olisi hyvä hallita, on kynsien leikkuu, joka on ihan hyvä tehdä sillä pikkuhiljaa. Aloittaa vaikka kynsi kerrallaan. Silloin ei ole mikään kiire, ei itsellä eikä koiralla mihinkään, ja positiivisella mielellä lähdetään menemään. Ihan kaikessa rauhassa, jotta se olisi tulevaisuudessa helppoa ja mukavaa kaikille. Suu ja hampaat kannattaa tarkistaa säännöllisesti. Tosi suositeltavaa myös harjata niitä hampaita. Ja kun näitä paljon mainostetaan näitä erilaisia ultraäänihammasharjoja, niin ne ei vaan valitettavasti vastaa sitä huolellista suun tutkimusta ja hoitoa nukutuksessa. Ja valitettavan usein, jos koiran suuta on hoidettu tämmöisellä ultraäänihammasharjalla, niin se kosmeettinen lopputulos hämää. Eli ulospäin ne näyttää yhtäkkiä kivoilta, mutta kun sinne pidemmälle päästään katsomaan, niin siellä voi olla murtuneita hampaita, siellä voi olla heiluvia hampaita, siellä voi olla tosi pahaa ientulehdusta ja hammaskiveä. Eli niihin ei kannata kyllä luottaa ollenkaan. Ja just tsekkaa sen suun säännöllisesti, että katsoo pennulla esimerkiksi, miten ne maitohampaat lähtee vaihtumaan, miltä se purenta näyttää. Ja jos siellä on sitten, alkaa kertymään sitä hammaskiveä, alkaa tulemaan jotain muuta ongelmaa, niin bongattaisi ne mahdollisimman aikaisin. Mitä aikaisemmin siihen asiaan päästään kiinni, niin sitä helpompi se on yleensä hoitaa. Turkihoito, sen turkin mukaan, että on trimmattavia koiria, on niitä, joilla riittää harjaus, niin se, että otetuttaa sen koiran pennusta asti siihen, että sitä turkkia käsitellään ja hoidetaan. Tarvittaessa se on hyvä opettaa vaatetukseen, vaikka olisi kesäaika ja pennun kanssa silloin, niin eikä olisi tarvetta vaatteille, niin kokeile jo vähän, että se tottuisi sitten, kun talvi tulee, että jos se turkki on niin lyhyt, että se tarvitsee vaatetta päällensä talvisaikaan, niin se olisi jo tottunut siihen pentuna. Korvat on hyvä tarkistaa säännöllisesti, koska jos ensimmäinen kerta, kun sinne korviin katsotaan, on eläinlääkärissä sen korvatulehduksen aikana, niin se on tosi monesti huono kokemus. Että kurkittaisi sinne korviin välillä aina ja katsottaisi, että ne on siistit, siellä ei ole vaikkuu, ne ei punota, ne ei turvota, ne ei eritä. Koska se koira olisi tottunut siihen korvien tarkastukseen ja tarvittaisiin puhtauksia jo ennen kuin tulee ensimmäiset ongelmat, niin se helpottaa valtavasti sitä hoitoa sitten jatkossa. Että se olisi sellainen positiivinen ja mukava juttu, eikä sitten eka kertaa, kun kurkataan, niin silloin ne korvat on kipeät. Hoita senkin jo totuttamisen jo hyvissä ajoin. Ja kuume on hyvä mitata koiralta ihan säännöllisesti. Siinä on yksilöllistä vaihtelua, niin tietäisi hiukan, että mikä sen oman koiran normaali ruumiin lämpö on. Että semmoinen 38-39 astetta on koiralla normaali ruumiin lämpö. Noin. Ja arkitottelevaisuus on jokaisen kotikoirankin tällaisia perusjuttuja, mitkä olisi hyvä osata. Ei tarvii osata mitään temppuja tai mitään ihmeellistä, mutta ihan perusjutut. Yksinolo muun muassa, että aloitetaan ihan pienistä hetkistä ja nimenomaan sillä hyvällä mielellä, että se koira pärjäisi
siellä kotona sitten yksikseenkin, että pystyttäisiin välttämään eroahdistukset ja muut tämän tyyppiset ongelmat. Hihnassa liikkuminen ja sitten sosiaalistaminen. Ja silloin kun lähdetään koiraa sosiaalistamaan, niin olisi hyvä, että tuteltaisiin mahdollisimman monenlaiseen asiaan, jota sen koiran elämässä voi tulla vastaan. Että on miehiä, on naisia, on lapsia, on vanhuksia. Tulee monenlaisia muita koiria, tulee erilaisia muita eläimiä vastaan. Toiset kulkee julkisessa liikennessä. Että koetettaisiin mahdollisimman varhain sen pennun kanssa olla siellä, missä sen kanssa tullaan olemaan myös jatkossakin. Ja aloittaa kannattaa sillä lailla hallitusti, tutun koiran kanssa erityisesti tämän koiriin sosiaalistamisen suhteen, sillä se, että jos se toinen osapuoli on tosi ärhäkkä tai leikkii tosi rajusti, niin se koira voi saada traumat. Että aloittaa mieluiten suurin piirtein samankokoisella sen koiran kanssa. Jos ideaalitapauksessa ollaan, niin se olisi suurin piirtein samanikäinenkin se toinen koira, niin että se olisi sellainen mukava kohtaaminen, mukava hetki sille lemmikille, kun tutustuttaisiin uusiin tuttavuuksiin, ettei se olisi järkytys sitten. Noin. Opetus ja koulutus, se on niin valtava aihe, että siitä vähän ihan vaan kanssa pintaraapasua käydään tässä, että siitä on ajatus tulla nyt sitten vielä luentoa myöhemmin, mutta ihan perusteista, että miten erilaiset opetusmetodit voidaan jaetella, niin puhutaan positiivisesta vahvisteesta, negatiivisesta vahvisteesta, negatiivisesta rankaisusta ja positiivisesta rankaisusta. Käytännössä positiivisella vahvisteella tarkoitetaan sitä, että kun se eläin toimii oikein, niin se saa jotain kivaa. Eli esimerkiksi saa makupalan siitä toivotusta käytöksestä. Negatiivisella vahvisteella taas tarkoitetaan sitä, että siltä eläimeltä poistetaan jotain ikävää, kun se toimii oikein. Eli esimerkiksi löysätään sitä hihnasta, kun se lakkaa vetämästä. Eli se paine poistuu siitä silloin. Negatiivisella rankaisulla tarkoitetaan sitä, eli että siltä eläimeltä poistetaan jotain mukavaa silloin, kun se toimii epätoivotusti. Eli esimerkiksi ei huomioida sitä silloin, kun se toimii epätoivotusti, kuten esimerkiksi hyppii vasten ihmistä. Positiivisella rankaisulla taas tarkoitetaan sitä, että eläimelle lisätään jotain ikävää siitä, kun se toimii väärin. Semmoinen klassinen esimerkki tästä on sähköpaimen, vaikka koirien kanssa sitä ei käytetäkään. Eli silloin, kun se eläin koskettaa siihen aitaa, se saa sähköiskun, eli välittömän palautteen siitä, että ei näin. Et nämä on ne erilaiset metodit, mitä on olemassa. Ja jokainen näistä koulutustyyleistä voi aiheuttaa ongelmia, jos hommat ei onnistu. Mutta positiivisella vahvistamisella, eli sillä, että palkitaan sitä koiraa oikeasta käytöksestä, on pieni riski sen eläimen henkisen ja fyysisen hyvinvoinnin kärsimiselle. Ja silloin, kun mietitään näitä koulutusjuttuja, niin erityisesti ensimmäisen pennun kohdalla, ensimmäisen koiran kohdalla, on hyvä käydä jollain pentukurssilla, jotta vähän olisi ajatusta siitä, että miten sitä lähtee sitten opettamaan sitä eläintä. Ja miten sitä sitten periaatteessa opettaakin, niin pitää olla johdonmukainen, pitää olla reilu. Pitää palkita just silloin, kun se eläin toimii oikein. Naksutin on siitä mielessä hyväkäyttöinen, että sillä sä voit kertoa eläimelle, että se palkka on tulossa kohta, mutta se käyttökin pitää opetella sitten hyvin, ettei se eläin mene vaan hämilleensä siitä naksumisesta. Ja jokaisella eläimellä on se oma sopiva palkka. Kaikille ei kelpaa kaikki, kaikki ei ole tyytyväisiä kaikkeen. Toisille herkku voi olla se toimivin palkinto, toisille se on huomio, rapsutusta, että se saa jonkun lelun ja pääsee semmoisen kanssa touhumaan. Että se on tosi yksilökohtaista katsoa, mistä se eläin tykkää, mistä se saa semmoiset hyvät fiilikset, että se tykkää taas sitten hakea niitä onnistumisen elämyksiä itselleensä. Ja jos tuntuu, ettei se homma sujukkaan niin kuin pitäisi, niin mieluummin hankkii osaavaa apua sitten ennemmin kuin yhtään liian myöhään. Että sitä on tarjolla ja sitä kannattaa myös sitten pyytää ihan rehdisti, jos yhtään tuntuu siltä, että koiran kanssa on haasteita. Noin. Sitten mennään ihan perusterveydenhuoltoon. Ja sen pitäisi olla ihan kaikkien kissojen ja kaikkien koirien oikeus. Ihan täysin huomioimatta sitä, että minkä rotuneen se on, mikä sen käyttötarkoitus on näin edespäin. Eli kotikoirien, kotikissojen rokotukset olisi kunnossa. Myös niiden kotikoirien, monirotusten koirien ja kissojen sirut olisi kunnossa. Ja se loishäätö olisi hoidettu asianmukaisesti. Se on niiden kaikkien eläinten oikeus kyllä. Noin. Rokotuksista kun puhutaan, niin ajatuksena se tuntuu yhtäkkiä hyvinkin helpolta, mutta se ei nyt ehkä sitten olekaan ihan niin helppoa kuin yhtäkkiä kuvittelisi. Eli on olemassa erilaisia suosituksia, erilaisia vaatimuksia. Ruokavirasto on viranomainen ja se kertoo sillä on omanlaisensa suositukset. Rokotteen valmistajilla on nämä valmisteyhteenvedot, joissa on omat suosituksensa tai vaatimuksensa. Kennelliitolla on lisäksi
omat vaatimuksensa heidän omiin toiminta- tai tapahtumiinsa, ja niissä voidaan sitten viitata näissä Kennelliiton säännöissä valmisteyhteenvetoon. Eli silloin kun puhutaan siitä, että koiralla olisi rokotukset voimassa, niin se onkin sitten hyvin, hyvin haastavasti tulkittavissa välillä. Et esimerkiksi jos mennään koiran kanssa koirahoitolaan, niin se voi aiheuttaa vähän hämmennystä, että onko nämä nyt ok vai eikö nämä ok. Et tässä on esimerkkejä siitä. Ruokaviraston sivuilta on esimerkiksi, että suositus olisi, että koira rokotetaan siinä 12 viikon iässä, sitten 16-20 viikon iässä ja noin vuoden päästä. Kun sitten taas se voi erota toi noin, tai se eroaakin Kennelliiton suosituksista jonkun verran, ja sitten se taas vastaavasti eroaa toisten valmisteyhteenvetojen suosituksesta. Et esimerkiksi tämä Nobivacilla on tämä DHPPI, mikä tarkoittaa käytännössä sitä penikkötautia, tarttuvaa maksatulehdusta ja parvo, niin ohjeistus on periaatteessa valmistajan mukaan, että vähempikin riittäisi kuin mikä on esimerkiksi Ruokaviraston tai Kennelliiton vaatimus. Noin. Käytännössä kuitenkin toimitaan yleensä niin, että koiralle annetaan nelosrokote ensimmäiseksi yleensä 12 viikon iässä. Ja tämä nelosrokote on just tämä penikkatauti, tarttuva maksatulehdus, parvo ja kennelyskä rokote. Tarvittaessa pennuille voidaan antaa varhaisrokotuksia jo nuorempana. Et niitä täytyy miettiä silloin, jos on esimerkiksi sellainen pentu, joka on suuremmassa riskissä tai suuremmassa tautipaineessa saada näitä sairauksia. Et esimerkiksi ne kontaktit muihin koiriin on sellaisia. Toinen perusrokotus annetaan noin 4 viikon kuluttua tästä ensimmäisestä rokotuksesta, ja kolmas perusrokotus sitten joko vuoden iässä tai vuoden kuluttua tästä toisesta perusrokotteesta. Ja sen jälkeen tehostus 3 vuoden välein. Kennelyskä, se on osa tätä nelosrokotetta, mutta se on voimassa vuoden verran, eli se kannattaa tehostaa vuosittain, erityisesti jos koiran kanssa käydään näyttelyissä, kokeissa, koirahoitolassa tai muissa tämmöisissä tapahtumissa tai kilpailuissa, eli sillä on paljon koirakontakteja olemassa. Rabies, eli tämä raivotauti, mihin lainsäädäntökin ottaa kantaa, niin annetaan ensimmäisen kerran koiralle 16 viikon iässä, eli useimmiten silloin, kun tuo nelosrokote tehostetaan, ja toinen perusrokote sitten vuoden päästä, ja sen jälkeen taas 3 vuoden välein tehostus. Ja jos koira on lisääntyneessä tartuntavaarassa tai sillä on muita tämmöisiä yksilöllisiä tarpeita, niin sitten sitä rokotusohjelmaa täytyy miettiä, että pitääkö sitä muokkaa sitten sen oman eläinlääkärin harkinnan mukaan. Ja ulkomaille, kun lähdetään menemään koiran kanssa, niin silloin täytyy taas sitten tsekata, että onko se rokotussuoja riittävä sitten ulkomailla. Noin. Mikrosiruista kun puhutaan, niin puhutaan mikrosirusta, joka on pelkästään numerosarja. Siellä ei ole minkäännäköisiä tietoja koirasta muuta kuin ne noin 10 numeroa, jossa siellä ei siis kerrota ei koiran iästä, ei nimestä, ei omistajista. Tämä on monesti tämmöinen niin kuin harhaluulo, mitä omistajat kuvittelee, eli siellä sirussa olisi tietoja siitä lemmikistä. Ei. Eli se mikrosiru pitää rekisteröidä. Esimerkiksi Kennelliitto, se rekisteröi myös monirokutuisia tai rekisteröimättömiä koiria. Kissaliitto rekisteröi myös kotikissoja. Sen lisäksi on tämmöiset palvelut kuin turvasiru.fi ja siruhaku.fi esimerkiksi, joihin myös sen sirun voi rekisteröidä. Ja sen avulla, sen rekisteröimisen avulla se koira tai se kissa, se lemmikki, se voidaan yhdistää siihen omistajaansa. Koska pelkästään se siru, jos sitä ei ole rekisteröity, se on täysin merkityksetön numerosarja, joka sitten ei auta sen kadonneen lemmikin löytämissä yhtään mitenkään. Eli jos se lemmikki on sirutettu, niin ehdottomasti rekisteröi sen sirun, ja kyllä se on ehdottoman suositeltavaa myös rekisteröidä tai siruttaa myös ne kotikoirat, myös ne sekarotuset koirat, kotikissat. Koska kumminkin, vaikka ajatuksena olisi, että se on vaan siinä kotosalla, ei olisi mihinkään lähdössä, mutta jos se karkaa, jos käy joku haaveri, niin se löytäisi sitten oikeasti kotiin. Tuleva lainsäädäntö, se nyt on sitten auki, että mikä on jatko, että vaaditaanko sitä sitten jatkossa, että lemmikkien pitäisi olla sirutettuja. Se jää sitten nähtäväksi, että mihin asia nyt sitten etenee sillä kannalla. Noin. Sitten loisista, eli loiset jaotellaan karkeasti sisäloiset ja ulkoloiset. Sisäloisista kun puhutaan lähinnä madoista ja alkueläimistä. Ulkoloisia, hyönteiset, hämähäkkieläimet, eli useimmiten nimenomaan punkit ja äyriäiset. Ja toiset näistä loislajeista vaatii jatkuvasti sitä isäntää, että ne selviää. Toisille riittää, että se isäntä käy välillä paikan päällä, että ne käy esimerkiksi ruokailemassa vaan siinä. Nämä asiat on erityisen tärkeitä huomioida silloin, kun niitä loisia ruvetaan kontrolloimaan ja torjumaan. Ja osa näistä loisista voi kuulua periaatteessa terveen koiran normaali faunaan, tai että niitä eläilee normaalistikin siinä koirassa, mutta joissain tapauksissa ne voi aiheuttaa oireita yksilötasolla sitten.
Ja osa loisista voi aiheuttaa ohjelmia myös ihmisille, eli ne on niin sanottuja zoonooseja. Ja nyt kun ilmasto lämpenee, ihmiset matkustelee paljon, koiria tuodaan maahan näin edespäin, niin Suomen loiskirjo lisääntyy ja tulee lisääntymään myös jatkossa. Et se on vaan semmoinen fakta, mikä pitää tiedostaa ja valitettavasti hyväksyä, että se mikä tilanne on nyt, ei ole se tilanne, mikä se on vuoden päästä tai 10 vuoden päästä. Eli niitä loisia tulee tulemaan lisää koko ajan myös tänne Suomeen. Ja sen kanssa sit pitää oppia elämään. Noin. Loiskontrollista. Sen tavoitteena on sekä koiran että ihmisen terveydestä huolehtiminen. Koska osa näistä loissairauksista on zoonooseja, eli tarttuu myös ihmiseen, voi sairastuttaa myös ihmisen. Kuten bakteerienkin kanssa, myös loisten kanssa puhutaan resistenssistä, eli on loisia, joihin nämä loislääkkeet ei tehoa enää. Eli ne on muuttunut ne loiset siinä populaatiossa sellaisiksi, että ne kestää sitä loislääkettä. Miten loiskontrolli sitten kannattaisi toteuttaa, niin ihan ehdotonta on punnita se koira. Että ennen kuin rupetaan lääkitsemään, käydään vaala, katsotaan mitä se koira painaa ja annostellaan joko sen pakkauksen tai eläinlääkärin ohjeen mukaisesti ja vältetään ehdottomasti aliannostelua. Ja sitten kun valitaan sitä lääkeainetta, niin mietitään minkä rotunen se koira on, minkä ikäinen se on, onko se mahdollisesti tiine tai imettääkö se, koska nämä on kaikki sellaisia asioita, jotka voi vaikuttaa sen lääkeaineen valintaan. Antoreitti voi olla joko suun kautta, se voi olla iholle tällainen paikallisvaleluliuos tai se voi olla panta. Ja näiden kohdalla mietitään just se, että miten sille eläimelle saa annettua sen koko annoksen ja onko sillä eläimen elämässä jotain sellaista, että joku tällainen valmiste ei sovikaan. Esimerkiksi käykö se uimassa paljon tai onko sillä jotain ihooireita tai jotain muuta, joita pitäisi sitten miettiä mahdollisesti tämän antoreitin kanssa. Loiskontrollia on myös se, että kerätään ne koiran kakat pois sieltä ympäristöstä, koska se vähentää aina sitä tartuntapainetta. Ja silloin, kun häädetään ulkoloisia koirasta, niin on hyvä miettiä, että mikä loinen siellä on häädettävänä ja mikä sen loisen elinkierto on, koska tarvittaessa voi olla tarpeen miettiä, eli koiran elinympäristöön kohdistuvia toimenpiteitä myös, että pitääkö niitä koiran petejä puhdistaa, pitääkö sieltä kotoa puhdistaa myös muita tekstiilejä, miten auto, se paikka, missä se koira on autossa, istuskelee takapenkillä, niin onko se semmoinen paikka, missä nyt on loisia, että pitääkö silläkin miettiä jotain. Eli on hyvin tärkeää silloin sit miettiä, mikä loinen, mikä se elämäntapa, elämänkaari on, ja sitten sen perusteella lähteä sitten toteuttamaan sitä loiskontrollia tarvittaessa, jos ongelmia esiintyy. Ja välillä kuulee, että ihmiset käyttää valkosipulia koirille punkkien ehkäisyyn, niin ei anneta koirille valkosipulia, koska se on myrkyllistä. Se aiheuttaa koiralla punaisolujen hajoamista, eli se on myrkkyä koiralle. Eli käytetään sitten koirille rekisteröityjä valmisteita, joko apteekin vapaakauppavalmisteita tai sitten eläinlääkärin kautta saatuja reseptivalmisteita. Noin. Sitten hiukan sisäloisista. Yleisin sisäloinen Suomessa on koiran suolinkainen, joka on sukkulamato. Aikuiset madut on ihan silmin nähtäviä, munat on mikroskooppisen pieniä, eli niitä ei sieltä ulosteesta bongaa. Sukkulamadon elämänkierto on hyvinkin monimutkainen ja se koira voi saada sen tartunnan muun muassa toisesta koiraeläimestä ulosteen kautta. Se pentu voi saada sen istukan kautta tai emon maidosta tai niin sanotusta parateenisesta isännästä, joka voi olla esimerkiksi jyrsiä, sika, lintu, tämän tyyppinen, myös ihminen. Eli syömällä sen, niin se voi sairastua se koira. Munat säilyy talven yli, eli ei voida luottaa siihen, että keväällä näitä ei sitten olisi. Vakavimmin suolinkainen aiheuttaa oireita pennuille. Ne voi olla hengitystieoireita, ne voi olla ruoansulatuskanavaoireita. Pahimmillaan se voi aiheuttaa vatsakalvon tulehdusta, joka voi johtaa sen pennun kuolemaan sitten. Suolinkainen on zoonoosi, eli se tarttuu myös ihmisiin. Tartunta saadaan näistä infektiivisistä munista. Se ei lisänny ihmisessä, mutta oireita se aiheuttaa yleensä lapsille. Tyypillisemmin se on oireeton, mutta oireillessa ollaan muun muassa, tai puhutaan muun muassa vatsakivuista, maksa-arvot voi nousta, se voi mennä asustelemaan silmän verkkokalvolle ja vaurioittaa sitä ja aiheuttaa sokeutumista, ja se voi myös aiheuttaa hermosto-oireilta asettumalla sinne hermostoon asustelemaan. Eli on hyvä pitää huolta nimenomaan, että kerätään ne koiran kakat, pestään kädet aina tarvittaessa, pestään ne huolellisesti saippualla ja huolehditaan sitten siitä asianmukaisesta loiskontrollista aina tarpeen mukaan. Toiseksi yleisin sisäloinen Suomessa on pohjoinen hakamato,
Se on myös sukkulamato, kuuluu hakamatoihin. Se on kanssa semmoinen ihan silmin nähtävä puolesta sentistä senttiin. Tartunta yleensä suun kautta ympäristöstä, jossa niistä munista on kuoriutunut toukkia. Se voi myös tarttua tämän parateenisen isännän, eli esimerkiksi jyrsijän kautta koiraan. Se aiheuttaa suolen pintaan vaurioita, joskus se voi aiheuttaa ihotulehduksiakin koiralle. Pennuilla voimakas infektio voi aiheuttaa muun muassa ripulia, syömättömyyttä ja väsymystä. Se on melko harvinainen zoonoosina, mutta se voi aiheuttaa myös ihmiselle ihotulehduksia. Noin. Heisimato on tällainen siis loinen, joka vaatii väli-isännän syömisen, eli se ei suoraan siitä toisen koiran ulosteessa tartu. Suomessa ne on harvinaisempia kuin sukkulamadot, eli näitä on muun muassa koiranheisimato kuuluu näihin. Sitten tämmöiset ekinokokkusgranuloosusheisimadot ja sitten on tämä myyräekinokokki, josta olikin aikaisemmin puhetta jo, eli tämä ekinokokkus multilokulaaris. Tämä oli se zoonoosi, mikä aiheutti väli-isännälle, eli myös ihmiselle, tämmöisiä loisrakkuloita muun muassa tai sisäelimiin, ja ne levittäytyy pahalaatusten kasvainten tavoin. Ja se on ihan henkeä uhkaava sairaus, joka vaatii kirurgista poistoa. Ja se tartunta tulee sen koiraelimen ulosteesta tai sen saastuttamasta vedestä tai ruuasta. Esimerkiksi marjoista ja sienistä siihen väli-isäntään eli ihmiseen. Eli koiralta se vaatii väli-isännän syömisen, mutta ihminen toimii väli-isäntänä, jossa se sitten taas alkaa elämää ja lisääntymään. Ja tällä hetkellä Suomi on vapaa siitä myyrää ja kinokokista, joten pidetään huoli, että jatkossakin näin on, että voidaan syödä niitä marjoja ja sieniä huolettomasti siellä metsästä. Eli hoidetaan kaikkien maahantuotavien koirien ekinokokkilääkitykset kuntoon silloin, kun ne tulee Suomeen. Noin. Sitten yleisesti sisäloishäädöistä hiukan. Pennuilla käytetään sukkulamatoihin tehoavaa lääkitystä tiheesti ensimmäisen puolen vuoden ajan. Ja suositeltavaa on tutkia ulosten näytteet pennuilta sitten pentu-rokotuksen yhteydessä, eli siinä 12-viikkoisena ja suunnilleen 16-viikkoisena. Katsoisi sieltä kakkanäytteestä, että mitä siellä sitten oikeasti on ja hoitaa sen perusteella. Aikuiset koirat on suositeltava hoitaa nimenomaan sen ulosten näytteen perusteella, eli otetaan koirasta näytteet ainakin vuosittain ja sen perusteella sitten hoidetaan. Jos lähdetään koiran kanssa matkoille, niin huomioidaan ne kohdemaan riskit ja matkustamiseen liittyvä lainsäädäntö. Jos meillä on metsästyskoira kyseessä, niin heisimatoihin tehoava valmiste ennen ja jälkeen sen metsästyskauden, mieluusti myös sen metsästyskauden aikana. Ja kenneleissä täytyy sitten miettiä näin eläinlääkärin kanssa semmoinen asianmukainen loiskontrollisuunnitelma sen kennelin tarpeisiin. Mutta aikuisella kotikoiralla niin se on äärimmäisen suositeltava mennä niiden ulosten näytteiden tulosten perusteella, koska näin vältetään ne turhat loislääkitykset ja estetään sitä resistenssin syntyä, jotta ne matolääkkeet tehoisi niihin loisiin myös jatkossa. Noin. Ulkoloisia, niitä on sekä mikroskooppisen pieniä että ihan silmin nähtäviä lajeja. Tuossa näkyy kuvissa muutama, eli siellä yläkulmassa näkyy tällainen mikroskooppisen pieni punkki, joka muistaakseni oli hilsepunkki, joka löytyi tällaisesta pienestä kutiavasta koiranpennusta ja alhaalla näkyy sitten ihan perinteinen puutiainen tuossa kuvassa. Osa näistä on zoonooseja, eli tarttuu tai aiheuttaa oireita myös ihmiseen. Ja jos koira kutisee tai sillä on muuten iho-oireita, niin voi olla ihan syytä tutkia se myös ulkoloisten varalta. Eli se ei välttämättä ole allergia tai atopia, vaan siellä voi oikeasti olla pientä vipinää siellä koiran iholla. Ja osa näistä ulkoloisista levittää myös muita sairauksia. Ja tyypillisempinä esimerkkinä just tämä perinteinen puutiainen, Ixodes ricinus, joka aiheuttaa muun muassa borrelioosia, joka on bakteeritauti, useimmiten oireeton, mutta voi aiheuttaa kuumetta, ruokahaluttomuutta, väsymystä ja nivelkipuja, jotka johtaa sitten ontumiseen. Sitten on anaplasmoosi, joka myös on bakteeritauti. Se vaatii noin 24-48 tunnin kiinnittymisen siltä punkilta. Ja oireina on tartunnan saaneella koiralla sitten mahdollisesti on kuume, ruokahaluttomuus ja väsymys. Sitten on vielä tämä puutiaisaivokuume, jota myös tämä puutiainen voi levittää. Se on virustauti. Se voi siirtyä koiraan siitä vastaavasti jo minuuteissa, mutta se riski sairastumiselle tai tartunnalle lisääntyy sitten sen ajan pitkittyessä. Koirilla se on harvinainen, mutta se voi vakavimmillaan johtaa kumiin koiran menehtymiseen. Oireita on kuumeen nousu, käytösmuutosta ja erilaisia neurologisia oireita sitten. Eli on hyvin suositeltavaa miettiä sitten heti kevään tullen, että pitäisikö niitä ulkoloisia, etenkin sitä puutiaista, jotenkin huomioida sen koiran loislääkityksessä. Noin. Eli ulkolois
häädöllisesti käytännössä Suomessa hoidetaan vain todennetut tartunnat, pois lukien sitten näitä ennaltaehkäiseviä lääkityksiä punkkien kanssa. Matkustaessa pitääkin sitten taas selvitellä, mihin ollaan menossa, mikä siellä on se loistilanne. Koska ulkomailla muun muassa on sydänmatoa, babesiaa, leishmaniaa, tämän tyyppisiä sairauksia, joita ei Suomessa tarvitse huomioida ainakaan tällä hetkellä, mutta ulkomaille mentäessä sitten selvitetään, mihin ollaan menossa ja mitkä on ne riskit, ja jutellaan sitten sen oman eläinlääkärin kanssa, että miten se pitäisi huomioida koiran kanssa. Näissä ennaltaehkäisevissä puutiaislääkityksissä, mitä paljon Suomessakin käytetään, on erinäköisiä lääkeaineita, erilaisia vaikuttavia aineita, joista osa on punkkeja tappavia ja osa on tappavia ja karkottavia. Osa valmisteita on ihan vapaakaupan tuotteita, eli saa apteekista käydä hakemassa koiranomistaja itse. Osa vaatii eläinlääkärin kirjoittaman reseptin. Näitä on tabletteja, on pantoja, on valeluliuoksia, erilaisia. Ja sitten, mikä valitaankin, niin on suositeltavaa käyttää sellaista valmistetta, mikä on eläinlääkkeeksi rekisteröity, koska siitä on olemassa tutkimuksia ja on olemassa tehosta jonkunnäköistä näyttöä sitten. Eli ei lähdetä käyttämään ei niitä valkosipuleita eikä mitään tämmöisiä muitakaan omia kokeiluja. Et suositeltavaa on, että otetaan semmoinen rekisteröity valmiste, niin tiedetään sitten, mitä käytetään. Ja kannattaa eläinlääkärin kanssa just pohtia sitä, että mikä on hyvä valmiste. Et saadaan annettua se koiralle, onko sillä koiralla jotain yksilöllistä huomioitavaa liittyen esimerkiksi just tiineyteen, imettämiseen, rotuun tai johonkin muuhun se koiran yksilölliseen ominaisuuteen. Ja tässä kanssa kuvissa näissä on korvapunkkeja, nämä on kissojen korvista, eli mikroskooppikuvia. Et jos kissan korvassa näkyy kahvinporoja, niin todennäköisesti siellä käy kuhina sitten näitä. Ja sitten kutisee ja sitten on hyvä tulla taas eläinlääkäriin. Noin. Sitten tähän lääkekaappiin, mistä hiukan olikin jo aikaisemmin puhetta. Mitä siellä olisi hyvä olla ihan jokaisessa kodissa, jossa on lemmikeitä? Siellä olisi hyvä olla puhdistus- ja desinfiointiainetta. Sen olisi hyvä olla sen puhdistusaineen semmoinen mieto, ettei se kirvele, ja sen olisi hyvä olla lemmikeille tarkoitettu, että se oikeasti soveltuisi sitten eläimille. Ja desinfiointiaine niin, ettei se kirvele. Esimerkiksi septidin on kirvelemätön ja betadine on monesti hyvä. Betadines on tietty se, että se värjää helposti tämmöisiä keinokuituja, mutta eläimen kannalta se on oikein hyvä. Käyttöliuosta kun tekee, niin tee värinen, ei käytä raakana sitä, ettei se ärsytä. Sidetarpeita on aina hyvä olla, koska silloin tällöin voi käydä haavereita sen eläimen kanssa. Muun muassa puhtaat, kuivat taitokset, pumpulia tai kipsinalusvanua, joustavaa sideharsoa tai ideaalisidettä ja itseensä tarttuvaa liimasidettä olisi hyvä olla jemmassa edes pikkusen, edes että sen saisi sen yhteen siteen tehtyä sille ensiavuksi. Pienille lemmikeille yleensä semmoinen 4-senttinen on passeli ja isommille koirille semmoinen 7,5-10 senttiä leveä on yleensä sopiva. Muuta sellaista, mitä siellä apteekissa tai lääkekaapissa olisi hyvä olla, niin kunnolliset sakset, kertakäyttökäsineitä, koska se, että jos haavaakin hoidetaan, niin ei ainoastaan suojata itseä sitä koiralta, vaan suojataan myös sitä koiraa siltä itseltä, koska ihmisilläkin on kumminkin on kynsien alla bakteereita, on käsissä bakteereita, ettei tartuta siihen koiran haavaan. Pidetään se haava puhtaana, eli käsitellään niitä hanskoja. Kuumemittari on hyvä olla, se 38-39 astetta on normaali ruumiin lämpö. Pikkuset pinsetit, kauluri haaverien varalle ja punkkipihdit on myös näppärät olla. Lääkehiiltä on hyvä pitää jemmassa, jos se koira sattuu syömään jotain myrkyllistä. Eli se lääkehiili estää haitallisten aineiden imeytymistä. Annostus on 1 g/kg. Mutta jos tulee sellainen ajatus, että se koira on jotain sopimatonta syönyt jotain myrkyllistä, niin ihan ekana soittaa eläinlääkärille. Ja sen kanssa sitten keskustelee päivystävän eläinlääkärin kanssa puhelimessa, että annetaanko sillä kotihoitona jotain vai lähdetäänkö saman tien tulemaan sinne päivystykseen tai eläinlääkärille, mutta jos on tarve, että joudutaan kotona jo aloittamaan jonkunnäköinen lääkitys, ollaan esimerkiksi jossain mökillä tai muuten semmoisessa paikassa, ettei päästä äkkiä sinne eläinlääkäriin tai vastaavasti, että puhutaan päivystyksestä, jossa sinne eläinlääkärinkin vastaanotolle pääsemiseen kestää pahimmillaan jopa tunteja, niin se on hyvä, että on olemassa tämmöinen mahdollisuus ensiapuun. 3-prosenttisella vetyperoksidilla voidaan oksettaa se koira, noin 1-2 mg/kg. On annostus ja ei mielellään yli 10 mg/eläin. Ja jos tulee sellainen ajatus, että eläin pitää oksettaa syystä tai toisesta, niin ottaa myös yhteyden siihen omaan eläinlääkäriin tai päivystävän eläinlääkäriin ja keskustelee sen asian. Onko se ok oksettaa se eläin? Pahentaako se tilannetta? Parantaako se tilannetta? Mitä kannattaa tehdä? Mutta se on hyvä olla se mahdollisuus olemassa. Kyypakkaus on hyvä olla aina jemmassa, mutta sitä ei saa antaa kyyn puremmin. Eli se on hyönteisten pistoihin tai muihin vastaaviin allergisiin reaktioihin.
koska se kyymyrkky käy munuaisten päälle, kyypakkauksen se kortisoni se käy munuaisten päälle, niin se aiheuttaa sitten taas enemmän ongelmia. Annostus tarvittaessa on 1 tabletti per 10 kilo. Ja jos tulee semmoinen ajatus, että pitää koiralle tämmöinen kyytabletti antaa, niin ottaa myös silloin yhteyttä eläinlääkäriä ja keskustelee eläinlääkärin kanssa, että miten jatketaan, voidaanko sillä koiralle antaa se tabletti, lähdetäänkö sitä hoitamaan itse, vai onko syytä lähteä saman tien sitten sinne eläinlääkäriin tai päivystykseen. Elektrolyyttijauheita on hyvä olla mahatautien varalta, samoin esimerkiksi tämmöisiä suoliston toimintaa rauhoittavia valmisteita, kuten Canicur, Tehopak, Biopak, Inupek, Forte. Näitä on useampia eri valmistajilla tällaisia valmisteita, jotka rauhoittaa sitä suolen toimintaa sitten, että jos on maha sekaisin. Silmähuuhteita, korvapuhdisteita ja keuttosuolen liuosta on myös hyvä olla siellä jemmassa. Että jos niissä korvissa on puhdistamisen tarvetta tai sinne silmään, jos ne on jostain syystä ärtyneet tai siellä on roska, niin pystytään sitten hiukan antamaan sille lemmikille ensiapua. Kuitenkin joka tapauksessa, kun tulee sellainen olo, että ei ole varma siitä, mitä tekee tai mitä pitäisi tehdä, niin silloin ottaa siihen eläinlääkäristä vaan yhteyttä ja kysyy rehellisesti neuvoa, ettei ainakaan käy sitten hassusti. Noin. Sitten käydään pikaisesti tassusiteen teko läpi. Se helpottaa monesti, että jos käy joku haaveri, esimerkiksi jos koiralta kynsi irtoo, sinne tassuun tulee haava tai jotain muuta, niin pystytään ensiapuna tekemään side siihen. Se kynsi ei enää heilu sen jälkeen ja se ei ole niin kipeä ja se haava pysyy huomattavasti puhtaampana, kun se on sidottu. Sidetarpeita tarvitaan, eli kipsinalusvanua sinne alle. Tarvitaan liimasidettä pintaan, joustavaa sideharsoa kiinnitykseen, ihoteippiä, hyvät sakset. Tarvittaessa tarttumatonta haavalappua, joka laitetaan sitten sitä haavaa vasten, jottei noi kipsinalusvanut sitten tarraisi siihen haavaan kiinni. Kaikkia näitä saa ihan apteekista hakemalla, vapaakauppatuotteita, ja koko kannattaa valita sen lemmikin koon mukaan, että pienemmälle pienempää ja isommalle sitten isompaa. Tassusiteen teko kannattaa aloittaa sillä, että laitetaan jarruteipit, eli pyöräytetään tuota ihoteippiä niin, että se liimapinta on ulospäin, tehdään semmoinen tunneli siitä ja laitetaan se siihen jalkaa vasten karvoihin. Sen jälkeen pehmustetaan varpaan välit kipsinalusvanulla, jottei sitten paineta niitä varpaita sillä siteellä yhteen, ettei se tunnu epämukavalta sille lemmikille. Sen jälkeen pehmustetaan se loppu muu jalka sillä kipsinalusvanulla. Sitten kiinnitetään se joustavalla sideharsolla. Sen jälkeen käännetään ne jarruteipit tuohon päälle, jolloin se pysyy kiinnittyneenä, että se tarraa hiukan niihin karvoihin sieltä alta. Ja lopulta suojataan se paketti liimasiteellä. Se ei saa olla liian kireä, koska silloin se häiritsee verenkiertoa ja tuntuu ikävältä, mutta jos se on liian löysä, niin se putoaa. Jos se putoaa, niin silloin se on ollut liian löysä, se on helppo hoitaa, sitten tehdään uudestaan pikkasen kireemmälle, mutta jos se vaivaa sitä lemmikkiä, se kaluaa sitä, se nuolee, se on selkeästi vaivaantunut, sitten se on todennäköisesti liian kireä, silloin pitää tehdä ehdottomasti löysempi sitten. Noin. Ruokinnasta pikkasen. Se on hyvin laaja aihe. Me keretään vaan ihan pikkasen raapasemaan pinnasta, mutta ajatuksena on periaatteessa, että ruokkijoita on monia, ruokintatapoja on monia. Ja se, että tähän liittyy kumminkin suuria tunteita monesti myös tähän asiaan. Mutta yhtä oikeaa tapaa ruokkia koiraa, ruokkia lemmikkiä ei ole. Jos käyttää pelkkää kotiruokaa tai pelkkää raakaruokaa, niin silloin pitää olla erityisen huolellinen, erityisesti kasvavan pennun kohdalla, jotta se varmasti saa kaikki tarvitsevansa ravintoaineet ihan oikeassa suhteessa. Eli silloin pitää olla huolellinen, pitää olla suunnitelmallinen, pitää olla paljon tietoa siitä koiran ruokinnasta ja niistä käyttämistään rehuaineista. Ja se on välillä aiheuttanut keskustelua, että voiko koira olla vegaani. Ei, koira on lihansyöjä. Se ei ole sopivaa koiralle, että on pelkkiä kasvisperäisiä rehuja sillä. Se on omistajan ideologia. Omistaja voi syödä, mitä omistaja haluaa syödä, mutta koira on lihansyöjä. Koira tarvitsee eläinperäisiä rehuja siihen ravintoonsa. Ja nopeista ruokinnan muutoksista. Niistä voi aiheutua ongelmia. Toisilla voi mennä pakki sekaisin. Toiset kestää huomattavasti enemmän kuin toiset, mutta se on tosi yksilökohtaista. Jotkut eläimet vaatii erikoisruokavalion, esimerkiksi allergiaruokavalion, kaikki ei kaikille sovi, tai sitten tämmöisen herkälle mahalle tarkoitetun ruokavalion. Ja semmoisia yleisiä väärinkäsityksiä on se, että viljaton ruoka olisi allergeenivapaa, eli jos koira saa viljatonta ruokaa, niin se ei voisi olla allerginen. Ei, siinä ruoassa voi olla myös monta muuta allergeenia. Se voi olla allerginen melkein millepä tahansa sen ruoan ainesosalle.
Ja silloin kun puhutaan raakaruoasta, niin se ei missään tapauksessa tarkoita pelkkää lihaa koiralle. Eli sillä, että syötettäisiin pelkkää lihaa, niin kalsiumfosforin suhde se heittää häränpyllyä ja voidaan saada erityisesti kasvavalle koiralle aikaan peruuttamatonta vahinkoa. Eli jos käytetään raakaruokia, käytetään pelkkää kotiruokaa, niin silloin sit oikeasti selvitetään se, mitä ollaan tekemässä ja tehdään se sitten huolella. Noin. Ehkä ruokinnassa se kaiken tärkein pointti on se, että ylipaino on suomalaisilla koirilla ihan vakava terveysuhka. Se on huomattavasti suurempi uhka nykylemmikin terveydelle kuin alipaino. Se rasittaa sen eläimen niveliä ja muuta tuki- ja liikuntaelimistöä. Kasvuajassa se altistaa kasvuhäiriöille. Se vaikeuttaa sen eläimen liikkumista ja ihan pahimmillaan se estää sen luontaista käyttäytymistä. Se ei välttämättä pysty rapsuttamaan itseensä normaalisti, se ei pysty välttämättä nuolemaan itseensä puhtaaksi, se turkihoito ei onnistu, se normaali elämä ei välttämättä onnistu, jos se on niin ylipainoinen. Pahimmillaan se vaikeuttaa entisestään hengitystä, erityisesti näillä lyhytkuonoisilla koirilla, jolloin ne hengitystiet tukkeutuu. Se käy sydämen päälle, se on riski diabetekselle. Ja silloin kun meillä on ylipainoinen koira, niin anestesian aikana riskit on aina suuremmat kuin normaalipainoisella lemmikillä. Eli käytännössä ylipaino ja lihavuus, niin ne lyhentää sen lemmikin eliniän ennustetta. Ja mikä on semmoinen sopiva paino sitten koiralle? No, se on hankala sanoa tälleen yhtäkkiä heittää tiettyä kilopainoa, se koirien rakenne vaihtelee valtavasti, koirien lihaskunto vaihtelee valtavasti. Mutta kun sitä omaa lemmikkiään katsoo niin ja kokeilee, niin kylkiluiden pitäisi olla tunnusteltavissa, mutta ne ei saa missään tapauksessa paistaa. Mutta kun sitä kokeilee, niin ne pitäisi olla helposti sieltä tunnettavissa. Ja kun ylhäältä päin katsoo lemmikkiä, niin vyötärön pitäisi näkyä. Se ei saa olla tasapaksu se lemmikki, se ei saa olla pallo, vaan siinä pitäisi näkyä vyötärö, kun sitä katsoo ylhäältä päin. Ja silloin kun tulee semmoinen ajatus, että nyt koiralla on ylipainoa ja pitäisi laiduttaa, niin 1% painosta per viikko on hyvä nyrkkisääntö. Ja silloin käytännössä ajatus on sama kuin ihmisilläkin. Syö vähemmän kuin kulutat. Jos tuntuu, että se ylipaino pysyy sitkeästi, laiduttaminen ei onnistu, niin sitten ilman muuta joko omaan eläinlääkäriin tai vastaavan on sitten yhteydessä ja keskustelee asiasta, niin siellä pystytään kyllä tekemään lemmikille sitten semmoinen asianmukainen laihdutussuunnitelma, jolloin saadaan sitten parannettua sen elämänlaatua ja todennäköisesti pidennettyä sen eliniän ennustettakin. Et kyllä kaikesta ylipainosta tai lemmikellä kannattaa kyllä ilman muuta hankkiutua eroon, että se elämänlaatu monesti paranee huomattavasti sillä. Noin. Ja nyt kun luennon aikana ollaan kiinnitetty ehkä huomiota siihen, että miten paljon vastuuta on, kun hankitaan lemmikki, mitä murheita, mitä stressejä, tulee taloudellisia kuluja niin edespäin, niin onhan siinä valtavasti kyllä positiivistakin. Eli ne voi parantaa ihmisten vuorovaikutuskykyä keskenään, se voi helpottaa sosiaalisten suhteiden syntymistä, se voi saada sen ihmisen liikkumaan ja aktivoitumaan ihan eri tavalla ja osallistumaan virkistys- ja harrastustoimintoihin. Se voi vähentää myös sen omistajansa ylipainoa, että jos sillä on syy lähteä sinne lenkille. Se tarjoaa myös se lemmikki ihmiselle mahdollisuuden leikkiin, myös aikuiselle. Jos aikuinen ei yksikseen leikkisi tuolla pihalla, niin kyllähän sitä katsottaisiin vähän pitkään. Mutta jos sillä on koira siellä ja se leikkii sen koiran kanssa, niin se onkin sitten ihan fine. Se alentaa verenpainetta ja rauhoittaa pulssia. Se voi lievittää masennusta lemmikki ja lemmikki voi vähentää yksinäisyyden tunnetta. Erityisesti yksin asuvilla, yksinäisillä ihmisillä, niin se voi olla ihan valtavan tärkeä se lemmikki. Että siinä on joku kaveri, jolle voi jutella, jota voi koskea, jolle voi kertoa ne päivän kuulumiset. Se voi lisätä myös turvallisuuden tunnetta, etenkin jos on yksin siellä kotosalla, että siinä on joku kaverina. Monesti se tuo lohtua ja lievittää surua, jos tulee vaikeita tilanteita elämässä. Ne osaa osoittaa omistajalleen ihan ehdotonta kiintymystä ja rakkautta. Ja fyysinen kosketus, se, että sä saat silittää sitä eläintä, niin monesti se jo helpottaa oloa, jos on paha olla. On tutkimuksia, joissa on todettu, että rentoutuminen on helpompaa silloin, kun siinä on lemmikki siinä mukana. Univaikeudet on harvinaisempia lemmikkien omistajalla. Ja sitten on ihmisellä voi olla oma tunne siitä, että sillä on joku tarkoitus ja joku vastuu sen takia, kun sillä on lemmikki. Eli pitää herätä aamulla lähteä sen koiran kanssa lenkille. Pitää ruokkia se, ettei voi päästä elämässä niin sanotusti hunningolle, koska on joku, josta pitää huolehtia, josta on vastuussa. On olemassa tutkimustulosta, että lemmikkien omistajat käyttäisivät muita vähemmän lääkkeitä ja kävisivät harvemmin lääkärissä. Se voi ehkäistä allergiaa erityisesti varhaisiällä.
Ja lemmikistä voi olla ihan valtava apu monien sairauksien hoidossa. Esimerkiksi tuki- ja liikuntaelinsairauksissa avustajakoirasta voi olla ihan valtava apu sille omistajalleen. Ja esimerkiksi epilepsian tai autismin kanssa koirasta voi myös olla apua niiden kohtausten havaitsemisessa tai helpottaa sen autistisen ihmisen oireita tai olemista. Eli näitä hyviä puolia on kyllä kanssa ihan valtavasti. Eli ei se ainoastaan ole sitä vastuuta ja stressiä ja murhetta ja näitä ikäviä asioita. Että kyllä ne positiiviset asiat on kyllä sitten ihan valtavan suuressa merkityksessä. Näin. Tässä on meillä vielä lähteet. Ne on vähän pienellä brändillä, mutta erityisesti toi, jos nämä loiset kirjat kiinnostaa, niin täällä on Saari Närö ja Honikander kirjoittanut tämän kirjan Elinympäristönä koira. Koiran loiset ja loissairaudet, että jos tämä asia kiinnostaa enemmän, niin siinä on hyvä laadukas suomenkielinen teos aiheesta. Ja muut lähteet lähinnä lakia ja Ruokaviraston sivuilta sitten otteita. Kiitos kaikille kuuntelijoille mielenkiinnosta. Tätä koiraluentosarjaa on ajatuksena jatkaa vielä myöhemmin kesällä. Tämän luennon materiaalit voi halutessaan hankkia Poriravien kotisivuilta poriravit.fi. Kiitos! Ehkä hieman erilainen kauppa. Puu ilolla.